Tchadam! Raapori jakso 351 ja tänään meillä on aiheena, mikä on ennakoiva talousneuvonta. Tämä on mun mielestä aika monsteri otsikoksi, mutta tämä aihe, mitä me tänään käsitellään, on äärimmäisen tärkeä ja se ei ole ensimmäistä kertaa, kun me näistä asioista Rahapodissa puhutaan. Joo, tuntuu ainakin, kun tätä käytiin etukäteen läpi, että miksi tämä tulee vasta nyt? Tämä on ehkä meidän tärkein jakso ja tässä on 350 jaksoa mennyt ennen tätä. Niin, mutta pidemmittä puhetta otetaan mukaan meidän vieras, eli tervetuloa Elina Lindgren ennakoivasta talousneuvonnasta. Kiitoksia, kiitos kutsusta. Mukava olla täällä tänään. Ja meidän puolesta erittäin mukava, että pääsit tulemaan tänne, mutta mikä on ennakoiva talousneuvonta? Mitä te teette? Mistä tulet? Kerro meille semmoiset niin sanottu pähkinänkuoressa tiivistys, jotta me ymmärretään, että mikä tämä iso kokonaisuus on. Jes, no jos aloitetaan siitä, että kuka mä ekana olen, niin tosiaan Keski-Uudenmaan oikeusaputoimistossa työskentelen talous- ja velkaneuvojana ja työhistoria ulottuu vähän enemmän tuonne henkilöstöhallinnon ja viestinnän tehtäviin ekana yksityisellä puolella ja sitten sen jälkeen tuonne kunnalliselle puolelle ja vähän sattuman mukaan ajauduin sitten talous- ja velkaneuvojan tehtäviin. Et en ollut koskaan aikaisemmin niistä kuullut, mutta sitten muutaman mutkan päästä, niin tässä sitä edelleen ollaan talous- ja velkaneuvojana. Ja viimeiset sellaiset reilut 3 vuotta niin ennakoivan talousneuvonnan tehtävissä sitten on työskennellyt. Ja mitä se sitten se ennakoiva talousneuvonta on, niin jos lähdetään vähän peilaamaan taaksepäin historiaa, niin 2019 oikeusministeriö asetti hankkeen ennakoivasta talousneuvonnasta. Ja silloin hankkeen tavoitteena oli lähteä parantamaan kansalaisten talousosaamista ja sitten ennaltaehkäistä tällaista ylivelkaantumista tai sen pahentumista. Ja silloin kun tämä hanke perustettiin, niin päädyttiin siihen, että talous- ja velkaneuvonta ja ulosotto, että teistä muodostetaan työparit ja te lähdette sitten viemään tätä työtä eteenpäin. Me ollaan kuitenkin ne 2 ehkä instanssia, mitkä eniten työskentelee tämän ylivelkaongelman parissa ja sanotaan, että myös meidän 2 instanssissa on kaikkein eniten niitä ennakkoluuloja tai tällaisia ehkä myyttejä, vanhentuneita tietoja, mitä meidän palveluihin liitetään. 2021 hanke saatiin päätökseen ja tämän jälkeen sitten toiminta vakinaistettiin, eli ulosotossa tuli ihan oma toiminta tämän ympärille ja sitten meidän talous- ja velkaneuvonnassa ollaan, niin kuin nimestäkin voi päätellä, niin tehty sitä talousneuvontaa jo pidemmän tovin tai se kuuluu siihen meidän työnkuvaan aina, mutta nyt ehkä tämän ennakoivan talousneuvonnan myötä niin sitten ollaan vahvistettu vielä sitä roolia, että ennakoiden pitäisi puuttua niihin asioihin. Tämähän on niin kuin, siis mun täytyy sanoa, että tämä on aivan loistavaa. Hyvä kuulla. Että meillä on tällaista. Parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Niin, kyllä. Ja siis tosiaan sä oot niin kuin ulosottoviraston laitoksen alaisena. En. Mä oon ihan siis oikeusaputoimistojen talous- ja velkaneuvonnan. Eli valtion oikeusaputoimistot niin siellä. Mutta tosiaan mun työpari niin työskentelee sitten ulosottolaitoksen puolella, että hänen kanssa hyvin tiiviisti yhteistyötä. Eli tämä on tämmöistä hallinnollisestikin tässä menee rajat vähän ristiin ja on mietitty sillä tavalla, että ei vaan siilouduta, vaan oikeasti mietitään, että tätä prosessia, että ihminen, näin, joka on joutunut jonkunnäköiseen talouskurimukseen, että miten häntä pystyy auttamaan. Ja sieltä sitten parhaat neuvot vähän ministeriöiden ja eri virastojen hallinnon aloita yhdistää voimavaransa ja saa tehtyä tämmöisen hienon palvelun. Eikö niin kuin tässä enää olekaan tarkoituksena niin kuin häpäistä ja kyykyttää ja kiusata ja rankaista ylivelkaantunutta ihmistä enää? No ainakaan talous- ja velkaneuvonnan tarkoitus koskaan ei ole ollut just tänne kyykyttäminen tai syyllistäminen siinä palveluissa. Että kyllähän sen huomaa, kun meidän asiakkaat ottaa yhteyttä, niin ne ennakkoluulot jo meidän palveluita kohtaan voi olla aikamoiset, saatikka sitten niinku ulosoton puolella. Että ajatellaan, että meidän tehtävä, kun asiakas ottaa meidän vaikka toimistoyhteyttä, niin sieltä saattaa tulla heti sellainen löylytys, että miten sä nyt näin asiat hoidat. Eikö sun pitänyt ymmärtää, että ei näitä näin voi hoitaa, mutta ikinä se ei ole niinku meidän tarkoitus, vaan just se, että löydetään niitä ratkaisuavaimia, millä sitten voitaisiin viedä sitä tilannetta eteenpäin, koska siitä on paljon enemmän hyötyä sille henkilölle kuin siitä, että me lähdetään just kyykyttämään häntä tai kyseenalaistamaan niitä päätöksiä tai tehtyjä asioita siellä menneisyydessä. Täytyy sanoa, että tämä mun mielestä niin kuin sanalla sanottuna äärimmäisen hienoa. Joo.
käydään vähän tarkemmin läpi, mitä kaikkea tähän kuuluu. Mutta pakko sanoa, että suomalaisilla on todella tuttui neuvolat. Joo. Ja teillä on tämmöinen kuin talousneuvola. Joo. Niin onko se samalla tavalla, että niitä asiakkaita siellä punnitaan ja mitataan ja katsotaan muitakin tämmöisiä asioita, jotka laitetaan sitten koneelle ja katsotaan, miten se on kehittynyt tässä. Vai mitä tämmöisessä talousneuvolassa sitten tapahtuu? No tavallaanhan siellä lähdetään punnitsemaan sitä omaa rahatilannetta, mitataan sitä omaa taloudellista hyvinvointia, käydään niitä niin kuin asiakkaan huolia sen arjen raha-asioiden ympärillä, niihin kiinni, mutta me ei tavallaan tehdä mitään kirjauksia sinne. Talousneuvolat on tällaisia niin kuin, pääsääntöisesti anonyymiä neuvontaa antavia, siis sinne voi tulla ihan nimettömänä, ei tarvitse antaa niitä omia henkilötietoja, sua ei kirjata mihinkään välttämättä järjestelmiin ylös. Sä voit tulla keskustelemaan niistä arjen pienistä suurista raha-asioista sinne ihan vapaamuotoisesti ilman ajanvarausta. Ja yleensä talousneuvolat tarkoitus on siis siellä, että tarjotaan tällaista niin kuin moniammatillista apua. Siellä on yleensä talous- ja velkaneuvoja, siellä on ulosoton edustaja paikalla, mutta siellä voi olla vaikka sosiaalityöntekijä, TE-toimiston työntekijä, nuorisotyöntekijä, diakoni, asumisneuvoja, ihan oikeastaan ketä tahansa voi olla siellä sun kanssa. Ja sitten sä saat sitä moniammatillista apua siihen sun tilanteeseen. Miksi se on näin? Miksi se on niin, että siellä on niin kuin moniammatillista tukea? Hyvin usein niin kuin nähdään, että ei se asiakkaan asiat ole pelkästään se, että ei osaa vaikka hallita sitä rahaa tai sinne on kertynyt velkaa. Siellä on hyvin usein taustalla vaikka voi olla asumisen haasteita, siellä voi olla vaikka jotain mielenterveyshaasteita, mitkä kaipaa sitä tukea. Voi olla paljon niin kuin laajempia kokonaisuuksia, mitä me pystytään niin kuin talous- ja velkaneuvojat ja ulosoton työntekijät tavallaan antamaan niitä apuja. Kuitenkaan monen alan ammattilaisia niin kuin koitetaan olla siinä, koska tosiaan kun asiakkaat tulee meille, niin se tilanne on hyvin usein sellainen tosi monisyinen ja muodostunut jo isoksi sellaiseksi niin kuin palloksi, mistä koitetaan lähteä sitten purkamaan sitä tilannetta. Niin tarvitaan kyllä niitä muitakin auttavia tahoja. Ja tässä on niin kuin huomattu just se, että kun siellä on niitä muita ammattilaisia paikalla, niin se hyödyttää sitä asiakasta paljon enemmän kuin se, että sitten me taas ohjataan seuraavalle luukulle, että meppäs sinne ja meppäs tonne ja näin. Et siinä vaiheessa sitten varsinkin ne heikommassa asemassa olevat, niin voi aika nopeasti tipahtaakin sieltä kärrystä. Tuo on varmaan tuo klassinen juttu, että mene sinne seuraavalle luukulle, mutta nyt kun ne luukut on yhdistetty ja saa sitten jeesiä samaan aikaan. Onko näitä talousneuvoloita vähän joka puolella Suomeen vai No tällä hetkellä niitä on noin 30 paikkakunnalla. Ja se on ihan fyysinen paikka. Se voi olla se joko fyysinen tällainen niin kuin live, 3D. Mihin tullaan johonkin paikan päälle X-paikkaan, tai sitten se voi olla puhelinpäivystyksen kautta. Nämä riippuu vähän paikkakunnista. Osilla paikkakunnilla on sitten enemmän tällaisia niin kuin nuorten talousneuvoloita, mitkä palvelee sitten vielä niin kuin pääpainoisesti nuoria enemmän. Ja sitten aika paljon tehdään tällaisia pop-up-talousneuvoloita myös erilaisissa niin kuin tapahtumissa, tilaisuuksissa ollaan, koska ei se 30 paikkakuntaa on kuitenkin suhteellisen vähän koko Suomen mittakaavassa, niin sitten ei me ihan kaikkialle pystytä niitä talousneuvoloita perustamaan, niin sen takia sitten tällainen pop-up-tyyppisesti pääsee sitten juttelemaan niistä omista raha-asioistakin myös. Onko teidän asiakas niin kuin tietynlainen profiili aina vai onko, ehkä vähän johdatteleva kysymys, mutta vai onko se just näin, että se voi olla kuka vaan? No jos mietitään, niin kuin nyt peilaan sinne ennakoivassa talousneuvonnassa, se asiakas voi olla ihan ketä tahansa. Sillä ei niin kuin ole väliä, mutta jos mietitään niin kuin meidän talous- ja velkaneuvonnan asiakkaita, niin hyvin usein just kysytään, että mikä teidän tyypillinen asiakas on, että millä taustoilla teille tullaan. No ei ole mitään sellaista, että on aina vaikka yksinhuoltaja, pienituloinen, velkaa X määrä ja asuu vuokralla. Ei näin, vaan siellä oikeastaan se asiakaspooli, mikä meillä on, niin on hyvin vaihteleva. Siellä voi olla tosi monista elämäntilanteista eläkeläisiä, juuri 18 vuotta täyttäneitä, hyvätuloisia, ihmisiä, joilla ei ole velkoja lainkaan, mutta siellä on jotain taloudellisia huolia, mihin he kaipaa niin kuin vastauksia. Että mitään sellaista niin kuin yhtä selittävää taustatekijää. Siis hyvätulosiakin? Hyvätulosia, joo. No mitä ihmettä ne siellä teillä tekee? Mitä ongelmia niillä voi olla? Jos niillä on nyt hirveästi fyrkkaa ja tuloja joka kuukausi, niin miten ihmeessä niin ne voi sotkea elämänsä sillä tavalla, että ne on, niin tarvitsee teiltä apua?
No täytyy sanoa, että talous- ja velkahuolethan voi kohdata ihan ketä tahansa meistä, että se ei ole mitenkään just siihen tulotasoon riippuvaista tai vaikka omaan koulutustaustaan tai työtaustaan riippuvaista, että ihan ketä tahansa meistä voi sit niitä kohdata siellä matkan varrella ja hyvinhän usein siellä saattaa syynä olla ei mikään sellainen, että olipa kiva ottaa pikavippejä, että otinpas niitä ja sitten mä lähdin velkaantumaan, ei näin, vaan siellä on joku ehkä itsestä riippumaton syy, voi olla joku sairastuminen, työttömyys, työkyvyttömyys, ero ja pahimmassa tapauksessa vaikka joku läheisen menehtyminen, mikä aiheuttaa sitten sen, että aikaisemmin pystyi huolehtimaan niistä raha-asioista ihan mainiosti, mutta sitten käy jotain ennalta arvaamatonta ja sitten ei käykään enää näin. Tässä oli muutama vuosi takaperin, kun mä muistan, että me referoitiin sellaista tilastoa, että itse asiassa niin kuin monet tällaiset niin sanotut menestyjäpariskunnat, niin ne niin siis, missä toinen on ehkä juristi ja toinen on diplomi-insinööri ja näin, niin kuin on kuin siis velkajärjestelyssä. Joo. Ja ilmeisesti päätynyt siihen, koska tavallaan niin kuin venaukset siitä, että miltä se niin kuin elämä näyttää sitten, kun pääsee duuniin, niin se ei ole sitten ihan sitten kuitenkaan ollut niin kuin sopusuhtaissa siihen niin kuin tulotasoon, mitä on ollut. Että se tosiaan vaikuttaa siltä, että niin kuin nämä velkaongelmat, niin se ei katso niin kuin taustaa, tulomäärää, ei. Koulutusta, yhtään mitään. Että siellä on niin kuin periaatteessa kaikki. Joo. No sehän voi olla, katsoa, some tekee tämän kilpavarustelun nytten. Sä katot sitä feediä, siellä on sun pelkkiä menestyjiä. Kaverit on koko aika ulkomaanmatkalla, kaikki on niin fancy, toinen tilaa Bentley, toinen uutta kämppää, niin että sun pitää pysyä siinä mukana. Ja jos sulla on jotkut tulot, sä sopetat helposti sun menot myös siihen niin kuin tuloon, että sulla ei välttämättä sinne taskun pohjalle jää massia. Ei välttämättä, joo. Just kuulin jostain radiosta, oli tämmöinen tutkimus, niin oliko vain 40% suomalaisista, heillä on yli 2 kuukautta vastaava, 2 kuukauden palkkaa vastaava summa talletettuna vähän niin kuin vararahastoon tilillään. Kaikki muut menee sitten, että kun tili tulee, tili menee tyylisesti. Joo, tämä on hyvin tyypillistä ja kyllä tähän niin kuin törmää siihen, että jotenkin sellainen ylipäätänsä, että niin kuin mietin, että mikä estää niihin ehkä palveluihin hakeutumistakin, on se myös, että koitetaan pitää niitä kulisseja siellä yllä. Että näytetään, että se tilanne on vielä hyvä, vaikka ei todellisuudessa onkaan. Eli häpeä tai joku tämän tyyppinen. Just se, joo. Häpeä siitä omasta tilanteesta, miten siihen on ajauduttu, mutta ehkä myös sit sellainen häpeä, mikä saattaa tulla siihen velkaantumisen ympärille myös niin kuin ulkopuolista. Että miten me vaikka niin kuin yhteiskuntana ajatellaan velkaantumisesta, miten me uutisoidaan, miten me näytetään sitä mediassa, minkälainen niin kuin sit sille henkilölle, ketä kärsii niistä velkahaasteista, niin tulee se tunne, että okei, että mä oon niin kuin epäonnistunut ehkä ihmisenä tässä, nyt kun mä en ole pystynytkään hoitamaan niitä asioita niin kuin olisi täytynyt hoitaa, mutta sitten myös se sisäinen häpeä siitä, miten ajatellaan just sitä, että okei, että oishan mun täytynyt ehkä ymmärtää, että mä en selviä näistä asioista tai mun olisi täytynyt toimia toisella lailla, jotta mä sitten pääsen eteenpäin. Niin kyllähän nämä on niitä just sellaisia, mitkä estää sinne niin kuin avun hakemista ja se oman tilanteen selvittämistä. Ja just sitä, että ehkä niin kuin noista kulisseistakin vielä, että pyritään pitämään sitä tiettyä elintasoa yllä siellä. Että näyttää vaikka, jos on sellainen ystäväpiiri, missä kaikki on vaikka hyvin tienaavia, on ne kalliit autot, kalliit asunnot, luksusvaatteita, ihan mitä tahansa, niin koitetaan pysyä siinä, jotta ei niin kuin ulkopuoliselle näytetä sitä, että hei, että mulla ei ehkä mene niin hyvin kuitenkaan, että kuitenkin raha-asioista puhuminen, niin kuin henkilökohtaisista raha-asioista, niin on vielä meille suomalaisille aika vierasta. Että eihän me niistä kauheasti helposti lähdetä juttelemaan, hei mitä sun raha-asioille kuuluu. Ja. Jos niin kuin asiakkaat voi periaatteessa niin kuin näin ulkoisesti olla minkä taustaisia tahansa, niin onko sun tai teidän kokemuksen mukaan jotain yhteistä nimittäjää? Onko se niin kuin sitä, että ei ole niin kuin kasvatettu niin kuin talousymmärtäjäksi vai onko se sitä, että ei ole koskaan pysähtynyt miettimään näitä asioita varsinaisesti vai onko mitään sellaista, niin kuin, jotain sellaista yhteistä nimittäjää, mitä näillä niin kuin suurimmalla osalla niin kuin näillä teidän asiakkaista on? No siellä voi olla tosi paljon. Siellä voi olla just se, että
ei niin kuin mietitään vaikka nuoria, niin välttämättä sieltä kotolta ei ole tullut niitä eväitä siihen, että mitä se oikeasti se talouden hallinta tarkoittaa siinä vaiheessa, kun sä muutat omilleen. Mitä sun pitää niin kuin handlata, mitä asioita siinä vaiheessa, kun sä asut siellä omassa vaikka ensimmäisessä vuokrakämpässä. Se ei ole pelkästään se vuokran maksu, vaan sitten tulee kaikkea muutakin. Ja myös, että mikä ehkä se tavallaan rahan arvo on, miten paljon sulla on niitä tuloja käytettävissä sit niihin menoihin suhteutettuna, että mikä se on. Mutta sitten siellä, ei ole, taaskaan ei ole sitä yhtä. Se olisi niin kauhean helppo, jos olisi aina se yksi nimittävä tekijä, koska sittenhän me pystyttäisiin handlaamaan kaikki niin kuin taloushaasteet ja niin kuin talousosaaminen, jos me tiedetään, että se on vaikka se, että lapsuudessa ei saa rahakasvatusta, niin se olisi ainoa se, mikä olisi. Niin sittenhän me niin kuin... Niin, tai että multa puuttuu säästöpossu, niin hommataan kaikille säästöpossu, jos olisi niin kuin siinä. Mites muuten ennen kuin sukelletaan vähän tarkemmin, mitä kaikkea kohtaloita on ja mitä te teette ja mitä siitä voisi päästä niin kuin järkevästi niin sanotusti sieltä pohjalta voittoon asti, niin mikä tämmöinen kotitalouksien ja taloustilanne sun mielestä nyt tällä hetkellä on, että huomaatteko te työssä mitään trendiä, kun vähän on puhuttu siitä, että taantuma ehkä on tässä, inflaatiokin on vielä aika kova, korot ehkä on tulossa alaspäin, niin onko nyt semmoista, teidän tuntosarvet on kuitenkin syvällä siellä, että onko tämä ongelma kasvamassa, pysymässä about vakiona vai miten te näette tämän tilanteen? Voisin vielä taustottaa, että Ylehän teki tässä kesällä tällaisen aika ison tutkimuksen siitä asuntovelallisista, ja niin kuin, jotka siis käytännössä on oliko se niin kuin kolmannes vastaajista, niin on periaatteessa sanonut, että ne on leikannut kaiken muun kulutuksen ihan niin kuin minimiin, koska ne yrittää pärjätä niistä asuntoveloista. Autokaupassa autojen hinnoista on lähtenyt niin kuin 20-30% käytettyjen autojen hinnoista, ja mikä se oli muukin, joku tällainen, missä niin kuin näyttää siltä, että oikeasti, että nyt on jotain hämärää, että markkinat ei vedä samalla tavalla enää kuin aikaisemmin. No kyllähän niin kuin, täytyy sanoa, että meitä ihmisiä, henkilöitä on aika kovakouraisesti kohdeltu jo tässä niin kuin pidemmän aikaa. Miettii ihan sieltä niin kuin koronakriisistä sieltä lähtien jo useampi vuosi taaksepäin. Sitten Ukrainan sodat, kaikki maailmantalouden ja Suomen talouden tilanne, niin jos ei ole suoranaisesti sit heijastunut sinne niin kuin ihan yksittäiseen suomalaiseen henkilöön, niin ainakin sitten ehkä välillisesti muutamien mutkien kautta se on siihen meidän niin kuin perusarkeen osunut. Että kyllähän se niin kuin huoli siitä omasta taloudellisesta pärjäämisestä, siitä omasta tulevaisuudesta, miten mä saan ne kaikki perusmenonakin maksetuksi, niin kyllähän se alkaa heijastua hyvin vahvasti niin kuin sinne asiakkaiden yhteydenottoihin. Et meillä talous- ja velkaneuvonnassa niin ne ei tule niin kuin sormea näpäyttämällä. Heti kun korona alkoi, niin ei meille tullut niin kuin asiakasryntäystä vaan enemmän se, että aina ihmiset yrittää siihen, että he koittaa jotain omia keinoja keksiä sen tilanteen ratkaisemiseksi. Ja hyvinhän paljon silloin, kun korona tuli, niin pankit esimerkiksi antoi lyhennysvapaita, pystyi neuvottelemaan uusista maksusuunnitelmista ja muista, että se toi niin kuin sitä hengähdystaukoa ja joustoa. Mutta nyt kun tässä on niin kuin tavallaan vuosi toisensa perään tullut niitä haasteita siihen oman talouden ylläpitoon, niin kyllähän tämä näkyy ihan siinä perushuolena, että miten mä maksan ne kohonneen vuokran vaikka, asuntolainan lyhennyksen, kun korko on yhtäkkiä lähtenyt nousemaankin niin paljon, miten mä pystyn vaikka maksamaan sähkön, jos se nousee taas samoihin mittapuihin kuin mitä viime talvena, miten sitten ruoka, kun sekin on kallistunut, niin kyllähän nämä niin kuin näkyy ihan yleisenä huolena joko oman niin kuin pärjäämisen tai sitten vaikka läheisten pärjäämisenkin. Jotenkin tuntuu, että niin kuin somessa on semmoinen trendi, että nyt moni tekee semmoisia videoita, missä ne oikeasti tilittää omaa tilannetta, että vaikka on vakitöissä, mutta kun tämä kuluu ja tämä kuluu, mä oon miinuksella joka kuukausi, että tässä ei ole mitään järkeä. Ja saattaa olla, että joku niistä tekee vakiduunin lisäksi jotain tokaa tai jopa kolmatta lisätöitä, että yrittää hankkia niitä lisätienestejä, mutta ei se helppoa. Ei, että kyllä tämä niin kuin näkyy tällainen, ja varsinkin sellaisilla henkilöillä, joilla ne tulot on vaikka jo valmiiksi pieniä, tai ne on hyvin pirstaleiset, niin tuloja tulee vähän sieltä sun täältä, niin siinä vaiheessa se, että jos vaikka kaikki niin kuin asumiskulutkin kallistuu tosi paljon, niin miten enää siinä vaiheessa sitten handlataan. Ja sitten ehkä pakko nostaa tähän myös nämä tulevan hallituksenkin niin kuin linjaukset, että mitä sitten tehdään asumistuen osalta, mitä tehdään työmarkkinatuen, opintorahan osalta, että miten nämä sitten vaikuttaa jo niihin, ketkä on jo valmiiksi aika sellaisella
sanotaan nyt kiikunkaakun tilanteessa siihen, että miten ne rahat riittää kaikkiin menoihin, niin entäs sitten, jos tulee jotain leikkauksia tai entäs sitten, jos tulee joku yllättävä meno, vaikka sairastuu pitkäksi aikaa, ei ole sitä puskurirahastoa, mistä oli puhetta kanssa, että kauhean monille ei ole sitä niin kuin sellaista suojaa siellä, että jos jää joksikin aikaa vaikka pois töistä, niin miten mä saan sitten sen vuokran sieltä maksettua. No, kenellä nyt on sellaista luksusta ja sitten vaikka nyt olisikin niin kuin 2 tai 3 kuukauden tai jopa puolen vuoden edestä niin kuin puskuria, niin kyllä se puskuri haihtuu yllättävän nopeasti, niin että ei sillä niin kuin pitkälle potkita sitten kuitenkaan, jos ei sit niitä niin kuin taustalla olevaa tilannetta saa niin kuin haltuun. Ei niin, ja just se, että eihän se niin kuin riitä, että meillä on vaikka se on hyvä, että meillä on sitä puskuria siellä olemassa. Tietenkin se olisi aina se tavallaan optimitilanne, mutta jos on jo todella pienet tulot, tai ne ei olisi pienet tulot, mutta ne tulot ja menot on niin tiukkaan sovitettu siellä toisiinsa, että sieltä ei jää yksinkertaisesti niin kuin sitä ylimääräistä rahaa, niin aika vaikea siinä on mitenkään varautua siihen tavallaan tulevaan yhtäkkisiin muutoksiin. Saatikka, jos ne muutokset on tosi pitkäkestoisia, jos on vaikka puolen vuoden työttömyys, niin aika harvalla meillä on sellaista, että pystyy niin kuin tavallaan jatkamaan sitä samaa elintasoa. Niin, että puskurit on syöty siinä vaiheessa, kun saattaa olla pikkupuskurit, mutta eihän nyt ikuisesti. Ei. No mitä haluatko nostaa jotain tämmöisiä asiakasryhmiä tai mitkä toistuu teillä koko aika? Niitä vähän sivuttiinkin tässä, mutta onko se opiskelijat, vai onko se eroneet, vai onko se työttömät, vai mikä on tämmöinen stereotyyppinen asiakas, jos mietit teidän normaaleita työpäiviä sitten, että ketä teidän vastaanotolle tulee? No tällä hetkellä täytyy ehkä niin sanotusti valitettavasti sanoa, että ne on ne ylivelkaantuneet. Eli just siinä tavallaan siinä tilanteessa, kun kaikki muut keinot on jo koitettu, keksitty, kaivettu kaikki ihme luukut auki ja etsitty sieltä niitä vaihtoehtoja. Että se, että siellä on jo todella isot velkamäärät ihmisillä niihin tuloihin verrattuna, niin se on ehkä se meidän tyypillinen. Se voi olla vaikka työssäkäyvä, se voi olla eläkeläinen, se voi olla nuori, ihan ketä tahansa. Mutta just se, että siellä on jo niin isot velkaongelmat, että niissä ei sellaisella pelkällä niin kuin talousneuvonnalla enää päästä eteenpäin, vaan sitten meidän täytyy turvautua erilaisiin velkojen järjestelykeinoihin. Onko siinä joku sellainen suhdeluku, että jos on velkaa 5 kertaa vuositulot, niin se on niin kuin siinä katkee sitten niin kuin talouden aasinselkä tai jotain vastaavaa? Joo, no sinänsä me tavallaan me mitataan sinänsä sellaisella, kun haetaan yksityishenkilön velkajärjestelyä, mikä on tämmöinen niin kuin viimesijaisin järjestelykeino niille omille henkilökohtaisille veloille, niin mitataan sitä, että pystyykö asiakas pitkänkään ajan saatossa maksamaan sitä velkaansa pois. Ja yleensä ajatellaan, että noin 5 vuotta on se pitkä aika. Että jos ei 5 vuodessa pysty maksamaan vaikka niitä kulutusluottoja, nyt en ota niin kuin asuntolainoja tai muita, ei näin, mutta niin kuin vakuudettomia luottoja. Että jos niitä on kertynyt niin paljon, ettei niitä pitkässäkään ajassa niistä päästä eroon, niin silloin siellä on se ylivelkaantumistilanne taustalla. Okay. Ja tuntuuko, että suomalaiset usein päästää tämä vähän liian pitkälle, koska tekin olette ennakoiva talousneuvonta, ette niin kuin jälkikäteinen talousneuvonta, vaan että päästääkö suomalaiset vähän liian pitkälle tämän ennen kuin ne nostaa se sormen ylös, että apua tarvittaisiin? Päästään. Mun mielestä joo. Ainakin mulla on sellainen käsitys, että ehkä se johtuu siitä, että ei tiedetä palveluista, mitä on tarjolla, ei osata kysyä niin kuin apua, tai sitten just ajatellaan sitä, että se oma tilanne ei ole vielä niin paha, että kyllähän mä tästä nyt selviän vielä, että ensi kuussa mä saan tulot ja sitten mä ehkä pystyn taas vähän paremmin niitä asioita handlaamaan, tai sitten voi ehkä tulla vähän sellainen niin kuin näköalattomuuskin siihen omaan tilanteeseen, että niin kuin ei tälle voi enää tehdä mitään. Että vaikka jos ne velat on seurannut sieltä nuoruusvuosien, vaikka vauhtivuosista lähtien, niin ajatellaan, että okei, että se oli sitten tässä, tuli niin sanotusti sössittyä se oma elämä jo silloin 18-vuotiaana, eikä näille voi enää tehdä mitään. Että siellä on hyvin vahvoja niin kuin uskomuksiakin siihen, että mitä niille omille asioille pystyy tekemään. No mitä nyt sitten, jos on niin kuin, periaatteessa kaikki näyttää hyvältä, mutta sitten niin kuin kuitenkin niin kuin huomaa, että koko ajan joka kuukausi niin tulee jatkettua sitä niin kuin elintasoa sillä luottokortilla. On saanut sen 20 000 limiitin. Sitten on kerääntynyt muita luottoja ja muita velkoja siinä päälle. Mutta vielä ei niin kuin kellot soi, tai siis tavallaan vielä ei niin kuin olla tullut siihen niin kuin mahdottomaan tilanteeseen.
miten tällaista asiakasta, niin kuin, mitä tällaiselle asiakkaalle voi neuvoa? Miten tämä puretaan? Kun ne velathan on siellä, niin eihän ne nyt haidu tuhkana tuuleenkaan. Että harmillisesti ei. Ja varmaan pelko siitä, että kelpoisuus säilyy tässä, koska se on kuitenkin Suomessa ollut, se on aika semmoinen niin kuin pyhä lehmä, että kaikkea muuta, mutta please, ei riskerata sitä, koska se sitten vaikeuttaa monia asioita. Mitkä on nämä työkalut? Kun lähdetään näitä miettimään, että missä vaiheessa vaikka kannattaisi just niin kuin reagoida ja puuttua siihen omaan tilanteeseen, niin me puhutaan aika usein niin kuin hälytysmerkeistä, mitä siihen omaan talouteen voisi liittää. Vaikka just se, että ne rahat ei riitä ihan perusmenojen maksamiseen, ruoka, lääkkeet, sähkö, kotivakuutukset, muut tällaiset, mitkä on itselle tärkeitä menoja. Laskujen eräpäiviä joutuu siirtämään toistuvasti. Siellä on maksusuunnitelmia useampia, mitkä jo niin kuin rasittaa sitä omaa taloutta. Ja ei ole sitten tosiaan niin kuin yksittäisistä kuukausista, että joutuu yksittäistä laskua silloin tällöin tai yksittäisinä kuukausina ei rahat riitä ruokaan, vaan että se on niin kuin jo pidemmän ajan tulos. Niin se on sääntö eikä poikkeus. Just näin, joo. Tai sitten esimerkiksi ei ole tietoa niiden velkojen määrästä. Aika monilla asiakkailla on se haaste, että he eivät yksinkertaisesti enää tiedä, minkä verran sitä velkaa on ja missä sitä on. Ja varsinkin tämä tulee siinä vaiheessa, kun tämmöinen pikavippikierre muodostuu sinne asiakkaille. Ei avata vaikka kotiin tulleita kirjeitä, laskuja, ei avata sähköpostiin tulleita laskuja. Ne menee ehkä jonnekin mappi AÖ:hön talteen parempaa päivää varten. Ja ylipäätänsä on niin kuin jatkuva paine ja huoli siitä omasta niin kuin pärjäämisestä taloudellisesti. Niin nämä olisi ehkä niitä sellaisia hälytysmerkkejä, milloin niin kuin pitäisi alkaa reagoimaan siihen ja tilanteeseen soittaa puuttumaan. Teille. Soittaa vaikka meille, ja lähtee sitä keskustelua viemään eteenpäin. Okei, nyt ollaan varmaan vielä siinä tilanteessa, että se suomalainen ei ole soittanut teille, mutta hänhän pystyisi varmaan tekemään jotakin tässä itsekin, eli ehkä tulopuolta, onko sieltä tiristettävissä jotain, sitten tämä ihan klassinen menojen karsinta, vaikka se tuntuu pahalta, mutta sitten pitää vaan miettiä, että mitä ei. Ja ehkä myös se, aina puhutaan näistä velkojen järjestelyistä. Ei siinä välttämättä tarvita apulaista, jos niinku ymmärtää, mitä tekee, eikä sillä tavalla, että silläkin on merkitystä, että mikä on se korko, mitä niistä makselee niistä veloista. Että järjestely vaan järjestelyn takia he ei hyödytä mitään, vaan se pitää jollain tavalla niinku parantaa sitä kokonaistilannetta. Onko mitään muuta, mitä tälleen niinku ensihoitona vai itse yrittää ennen kuin sitten No kyllä mä näkisin, että ihan ne ensiaskelet on tietenkin tutustua siihen omaan talouteen. Että millä kantimilla, että lähtee ihan katsomaan, mitkä ne mun omat tulot on ja mitkä ne mun menot on, mitä kaikkea. Kuukausittain tämmöisen kassavirtaa vähän just katsoa. Näin, joo. Ja siihen on nyt, niin kuin, sitä voi tehdä ihan perinteisesti paperille, mutta on mobiilisovelluksia ja kaikkea muitakin. Verkkopankeissa on yleensä tässä omia taloudenhallinnan muita sovelluksia, mitä voi käyttää hyödyksi, mutta ihan just ensin, että lähtee katsomaan, mitkä ne omat tulot ja menot on, koska aika moni voi olla väärä käsitys siitä, että mitä oikeasti ne mun tulot pitää sisällään. Voi olla joko niin kuin paljon pienempi ajatus siitä, mitä ne on, tai sitten toistepäin, että ajattelee, että ne on paljon isommat kuin mitä ne todellisuudessa on. Ja tutustuu just siihen omaan kuluttamiseen, että mitä se pitää sisällään. Että onko siellä jotain sellaisia niin kuin, menoeriä, mitkä ei nyt ole minulle ja minun perheelleni tarpeellisia, pakollisia. Onko siellä vaikka nyt 10 suoratoistopalvelua? Einkö mä katsoa niitä kaikkia suoratoista tai kuuntelee niiden kautta tai mitä tahansa. Niin onko ne kaikki sellaisia, mitä mä oikeasti tarvitsen vai voinko mä lähteä niistä jotain sitten karsimaan? Mutta sitten jos se nyt on 20 tai 10, niin onko siinä niin paljon väliä? On siinä sitten loppupeleissä väliä. Et kun miettii, että jos se talous on tosi tiukalla, niin kyllä niissä niin kuin pienistäkin, kun sit miettii vaikka vuodessa, niin se on jo kuitenkin, vaikka jos on 10 kuussa, niin 120 vuodessa. Että kyllähän siinä niin kuin ajatellaan just näitä, että no onko esimerkiksi, jos osamaksut on niin kuin 10 euroa kuukaudessa, tai jos ne suoratoistopalvelut on se 10 euroa kuukaudessa. Mutta sitten kun aika monilla ei ole se vaan yksi vaikka osamaksu tai yksi suoratoistopalvelu, vaan on enemmänkin niin, että niitä voi olla sitten joko se 10, niin siitä tuleekin yhtäkkiä, että sitten jos sulla meneekin 100 euroa suoratoistopalveluihin kuukaudessa. Suoratoistopalvelu on ehkä helppo, koska sä voit lopettaa ja sitten se loppuu niin kuin käytännössä kuukauden päästä viimeistään, tämän tyyppinen. Mutta mitä sitten, kun on osamaksuja tai jotain muuta pidempiaikaisia sitoumuksia, niin millä tavalla näitä kulujen karsintaa voi tehdä? Mitä tipseitä annatte näissä asiakkaille? Tsekataan tietenkin, että
koska aika monilla ei ole tietoisia, että missä edes ne on tällä hetkellä, missä kaikkialla niitä osamaksuja, minkälaiset erät niin kuin niissä kuukausittain on tai miten paljon sinne pitää maksaa, mikä on myös aika huolestuttavaa, että ihmiset ei isommissakaan lainoissa ehkä välttämättä tiedä, että miten paljon tarkalleen kuukausittain menee niiden lyhentämiseen tai koska esimerkiksi sitten vaikka joku opintolaina tulee maksetuksi, että koska suurin piirtein on se viimeinen päivä, että siitäkin on. Mutta ehkä just se, että lähettää niin kun, jos tulee se haaste siinä, että ei pystytä enää niitä osamaksuja tai muita niin kuukausieriä sieltä maksamaan, mitä on kertynyt, niin ensinnäkin aina yhteydenotto ennen sinne niin kun velkojaan, ennen kuin se tilanne ehtii kertymään siihen, että niitä on jäänyt vaikka useamman kuukauden osalta maksamatta ja sitten vasta otetaan se yhteyttä. Niin, eli siis se, että siis tartu toimeen. Että se on niin kuin tällainen. Miten sitten, kun piruttaan tätä jaksoa varten, niin imasin tuolta niin kuin tämän vuoden meidän perheen niin kuin kulutustottumukset. Ja se, mikä niin kuin, ihan niin kuin sillä skannasin läpi, että mihin meillä niin kuin rahaa menee. Ja siis asumiskulut tietenkin ja sitten ruoka, niin kuin selkeästi tällaiset isoimmat, sitten niin kuin polttoaineet. Mutta sitten siellä oli sellainen niin kuin hirveä lista kaiken näköistä, joka ei ollut sellaista yksittäistä. Siis kokonaan. Niin, et ei ollut sellainen, että sä pystyisit sanoa, että okei, että kengät. Joo. Vaan siis niin kuin sellainen niin kuin loputon suo sellaista niin kuin ihmesälää, jossa on niin kuin yksittäisiä rivejä niin kuin kilometri. Ja sitten kun sä käyt niitä läpi, niin joo, okei, niin toi oli toi ja niin toi oli toi, mutta siis niin kuin, mitä mä laskeskelin, että suunnilleen, mä en tiedä, että kannattaisiko tätä ääneen sanoa, mutta että suunnilleen puolet meidän niin kuin tällaisesta muusta kuin asumiskuluista on tällaista täysin epämääräistä. Ja me ei siis, voin sanoa näin, että me ei niin kuin perheenä eletä mitenkään, me ei syödä ravintoloissa jatkuvasti. Hyvä, jos 2 kertaa kuukaudessa ja näin. Meillä ei ole niin kuin mitään ekstravaganssa touhua. Me ollaan hyvin niin kuin perhekeskeinen siinä mielessä, että meillä ei ole mitään tällaista niin kuin ihmeellistä. Ei ole niin kuin champagne-kylpyjä ja ei ole mitään niin kuin tämän tyyppistä. Ja siltikin niin kuin mä häkelyin oikeastaan siitä, että niin kuin puolet siitä vuosittaisesta kulumäärästä, joka siis menee muuhun kuin asumiseen, niin on jotain tällaista täysin epämääräisiä yksittäisiä rivejä niin kuin kilometri. Onko se heräteostoksia? Mitä sä, Ukko, teet siellä? No kun ei me osteta mitään niin kuin siis sellaista niin kuin kummallista. Et jos se olisi sitä, että joo, no mä ostan uusia kenkiä koko ajan, niin fine, sen tunnistaisi. Mutta kun nämä on jotain tällaisia, tiedätkö, että okei, käytiin ikäistä hankkia joku tollanen, ostettiin uudet jotain niin kuin vaatteet lapselle, niin kuin, periaatteessa ihan niin kuin tarpeeseen. Se on tavallaan peruselämisen menoja, mutta kuitenkin se on sellainen niin kuin jätesammio, mihin vaan kertyy sitä. Just tämä. Ja tämä on tosi tyypillistä kyllä. Ihan törkeä vaikea budjetoida tommosia. On. Että niitä vaan niinku tulee ja kertyy. On, ja sen takia just yleensä ihan oikeastaan kelle tahansa, minkä ikäiselle asiakkaalle sanoo, että lähde tutustumaan niihin sun tilitapahtumiin. Koska aika monilla nyt, kun me maksetaan koko ajan kortilla, puhelimilla, verkkopankin, netin kautta, ihan missä niin kuin, me ei käytetä enää sitä konkreettista rahaa. Meillä ei ole niitä seteleitä ja kolikoita siinä kädessä. Niin se rahan hahmottaminen on kadonnut ihmisiltä aika tehokkaasti. Me ei niin kuin, paljon helpompihan sitä korttia vinguttaa tuolla, käydä ostamassa kahvi, käydä ostamassa joku pikkujuttu. Ja niistä sitten muodostuu se tosi iso tämä just niin kuin tällainen jätesammio, mihin vaan kertyy sellaisia outoja niin kuin tilitapahtumia, yksittäisiä rivejä sieltä, muutama euro sinne sun tänne. Ja niistä muodostuukin aika iso niin kuin osuus kuukausittain niistä kaikista menoista, mitä on. Että se ei ole välttämättä niin kuin just sellaisia ruokaan tehtyjä ostoksia, vaan se voi olla ihan jotain tavallaan muuta sellaista ylimääräistä. Eli tunnistat tämän ilmiön? Tunnistan, joo. Ja tämä on kyllä sellainen, mitä niin kuin on hyvä jokaisen käydä läpi. Se on nimittäin aika herättävääkin. Olen itsekin tehnyt just sitä, että on niitä omia tilitapahtumia ja sitä ollaan ihmettä hetkonen, että miten tämä on niin kuin mahdollista, että miten tänne on voinut mennä niin kuin
vaikka yhtenä päivänä mä oon käyttänyt tämän verran ja sitten ne on jotain pieniä ostoksia. Et munhan piti vaan mennä kauppaan hakeen tollon ne viikon ruuat. Eikä niin, että siellä on yhtäkkiä sinne sun tänne on vähän mennyt sitä rahaa. Että sieltä voi paljastuukin aika sellaisia yllättäviä menoeriä, mistä voi myös helpommin lähteä sitten karsimaan, kun tunnistaa ne, mitä siellä kaikkea on. No just tämä, että niin kun me ollaan niin kun Rahapodissa viisasteltu siitä, että tällainen tietynlainen ennakoiva nuukuus on niin kun ihan hyvästä, että se ei tarkoita sitä, että tarvitsee ryhtyä munkiksi ja alkoi istua jonkun paalun päällä 10 vuotta meditoimassa niin kuin, ja elää niin kuin kosteudestaan, mikä ilmassa on. Ja identifioitu just tällaiset niin kuin Warren Buffettit ja Ingvar Kampradit ja muut tällaiset niin kuin supernuukat menestyneet, niin ne itse asiassa siellä on sellainen niin kuin ominaisuus kuin, että ollaan tietoisia siitä, että mihin sitä rahaa laitetaan koko ajan. On. Että jos on niin kuin elämäntapa tai mielentila on niin kuin sellainen, että okei, mulla on sellainen sopivat tulot, mun ei tarvitse miettiä. Just näin, joo. Niin jos sä tunnistan tämän itsestäsi, että mulla on sen verran hyvät tulot, että mun ei tarvitse miettiä, mihin nämä rahat menee. Ja sitten kun sä alat huomaamaan, että hitto soiko, että meillä on rahat loppu koko ajan. Niin silloin olisi ehkä aikaa alkaa sittenkin miettiä, että mihin sammioon niin nämä fyrkat oikeastaan menee. Ja just se, että se ei tarkoita sitä, että jos sulla on niin kuin, sä oot hyvä tulonen, niin se voi jo tosiaan olla niin, että sulla menee koko ajan se joka kuukausi, sulla on niin kuin plus miinus nollasia se tilanne. Että kaikki vaan katoo ja siinä voi olla just se ajatus, että okei, mä tienaan sen verran hyvin, että mä voin käyttää rahaa paljon vapaammin ja muuten, mutta sitten se voi ollakin niin, että ne menot onkin todella paljon isommat kuin mitä niin kuin kuvittelaakaan, että ne siellä sitten todellisuudessa. Ja mä luulen, että ehkä se tärkein asia niin on ehkä just se, että se ei tarkoita sitä, että sä niin kuin, että sä oot luksushakuinen tai sun täytyy näyttää ja sun pitää olla merkkivaatteita, vaan sitä rahaa voi palaa niin kuin tunkion roviolla niin kuin ihan vaan sillä, että sulla on just sellainen asenne, että sä et mieti niitä juttuja. Ja se ei ole mitään niin kuin yltiökallista tai yltiöbling-blingiä tai yltiö yhtään mitään, vaan se on vaan se, että sä et yhtään mieti ja sä vaan meet. Kyllä. Joo, ei se tarvi olla sitä, että sä käyt ostamaan tuot jonkun merkkilaukun tai merkkitennarit koko ajan, vaan se voi olla just jotain hyvinkin pieniä arkisia, mistä se niin kuin koostuu. Sä käyt jotain pieniä asioita sieltä ostamasta, mutta niistä muodostuu sitten se isompi. Ja ollaanhan me niin kuin ihmisinä hyvin erityyppisiä siitä. Toiset on paljon niin kuin jo säästäväisempiä luonnostaan. Toiset tykkää enemmän tutkia sitä, mihin niin kuin vaikka me rahaa kulutamme ja pitää tarkkaa kirjanpitoa vaikka siitä, että nyt mulla meni tänään tämän verran ja tollon ja näihin. Ja sitten osa on sitten sellaisia, millä ehkä voi olla luonnostaankin sellainen, että se vaikka rahan hahmotuskyky on haastavampi, on vaikka impulsiivisempi jo luonteeltaan ja silloin tulee tehtyä niitä ostoksia enemmän, eikä ehkä mietittyä sitten, että mihin kaikkialle sitä rahaa sitten taas meni. Tai sitten voi olla jotain ihan niin kuin hahmotusvaikeuksia, mikä taas vaikuttaa sitten niin kuin siihen ihan niin kuin sieltä terveyden kannalta jo siihen, että miten mä niin kuin hallitsen sitä mun rahatilannettani. Jotenkin tuntuu, että se on semmoinenkin on varma, että raha polttaa taskussa tai tilillä. Että sitten kun sitä on, niin se on pakko pistää sileeksi saman tien. Joo, ja sitten niin kuin kitutellaan se 2-3 viikkoa siihen seuraavaan tiliin. Joo, ja tätä on niin kuin aika usein tullutkin asiakkaalta vastaan, että sitten kun oikeasti tulee sitä rahaa, varsinkin jos on niin kuin pienituloinen henkilö vaikka, joka joutuu miettimään tosi tarkkaan sitä, että mihin mä nyt käytän sitä rahaa. Sitten kun yhtäkkiä se raha tuleekin sinne tilille, niin tuleekin, että hei, nythän mä voin lähteä. Nyt vähän antaa olla. Niin kaverit, hei, nyt lähdetään, mä hoidan, tarjoan, teen mitä vaan. Niin tämä on äärimmäisen tuttu. Tästäkin mä oon puhunut Rahapodissa, myöntänyt, että tämä on tullut ulos kaapista. Mulla oli tosi tiukkaa, kun mä opiskelin. Mulla oli se 14 markkaa ja 50 penniä niin oli päiväbudjetti, jolla elätin niin kuin, se oli se päivä, jolla mä sain. Mutta oot tehnyt päiväbudjetin. No, mutta se oli silloin opiskeluaikana. No, mutta se on se mitä sitten tapahtui, oli just tämä, että kun menin duuniin, niin ajattelin, että okei,
mä alan kohta säästämään, mutta nyt mä annan nyt nämä ensimmäiset kuukaudet olla. Nyt näin. Ja arvaa jäikö se vaihde päälle. Ja siis mulla oli jossain vaiheessa isotkin tulot, mä oon tainnut jopa kertoa, mulla oli 15 tonnin kuukausitulot. Ja mä periaatteessa laittamatta fyrkkaa mihinkään ihmeelliseen, niin mä sain sen, mulla oli asuntolainaa ja muuta ja mä lyhensin sitä kyllä. Mutta laittamatta fyrkkaa mihinkään ihmeelliseen, niin mä sain sen koko tilin menemään. Joo. Ja okei, siis just sillä tavalla, että mä esimerkkinä ollut, että kaverit on soittanut jostain Alpeelta, että me ollaan täällä laskettelemassa, tuu tänne viikonpäivään torstaina, että okei, mä oon huomenna siellä. Sellaista ekstraa, mutta eihän sitäkään pystynyt koko ajan tekemään. Ja siltikin niin se tili oli käytännössä enemmän tai vähemmän tyhjä. Joo. Loppua kohti. Tämä on vaan tällainen esimerkki hyvätuloisesta ihmisestä, joka just, mun mindsetti oli silloin just tämä, että nyt mulla on hyvät tulot, mun ei tarvitse funtsia. Joo, ja ehkä tämä just, että ajatellaan, että ne rahahaasteet, ongelmat, velkahaasteet koskettaa aina niitä niin kuin pienituloisia. Tai vaikka ne ylipäätään, että pienitulosilla he eivät niin kuin osaa käyttää sitä rahaa, niin eihän se niin ole. Ei. Vaan just se voi olla todellakin hyvät tulot ja siltikin niin kuin se rahan hallintakyky on todella, että siltikin budjetoidaan se oma elämä paljon kalliimmaksi. Otetaan vaikka liian isot asuntolainat, mihin todellisuudessa on varaa. Että koko ajan mennään vähän siellä niin kuin ääripäässä. Niin. Ja se tuhlauksen määrä, kun sä et yhtään mieti, niin sehän on aivan hysteerinen. Ja sen huomaa niin kuin varsinkin siitä, että meihinkin ollaan yhteydessä, niin kuin on niin kuin vähätuloisia ihmisiä, jotka on meihinkin yhteydessä. Mullekin yksi tuttu meinaa sanoa näin, ja yksi tällainen rahapodikuuntelija, joka on käytännössä meilannut mulle viimeiset 8 vuotta. Periaatteessa pienintuloinen, alkanut säästämään, tehnyt asioita oikein ja kertoo, miten hyvin menee, ja nyt on niin kuin puskuria niin kuin useita kymmeniä tuhansia, ja siinä niin kuin näkyy vaan just se, että kun sä sitten teet oikeita asioita, niin pienilläkin tuloilla on niin kuin mahdollista saada isoja asioita aikaiseksi, ja sitten käänteisesti, vaikka sulla on isot tulot, niin jos et sä mieti yhtään mitään, niin voit saada aika paljon hallaakin aikaiseksi. Niin sä saat pelkkää kraateria aikaiseksi. Kyllä. Nyt mä tehdään sillä tavalla, että me siirrytään nyt sun vastaanotolle. Sinne on niinku tupsahtanut tämmöinen ongelmapariskunta, minä ja Martin. Meillä on kertynyt pinkkalaskuja pöydälle. Kotona on meidän poika Pikku Tuomas, hän on päiväkodissa. Ja silloin meillä on vuokra, sähköä menee, auto on hommattu osamaksulla. Kännykkäoperaattorillekin pitäisi jotain laittaa. Visalasku on kertynyt, lapsen päiväkoti ja sitten ehkä verottajakin on pikku mätkyt antanut meille ja en mä tiedä, saattaa olla meillä jotain Kelatokikin perinnässä. Eli kaiken näköisiä laskuja, näistä on niin kuin tullut jo muikkareita, mutta me ei olla vielä nyt siinä pisteessä, että olisi tullut sitten niin kuin luottohäiriömerkintää tai vastaavaa. Näitä on erityyppisiä laskuja, niillä on varmaan merkitystä sitä, että jos me oikeasti ollaan tehty jo tätä karsintaa, että me ollaan vähän mietitty, että onko mitään, mistä me saataisiin lisää tuloja. No, eipä juurikaan. Karsutti, me otettiin pari suoratoistopalvelua pois, mutta jotenkin kaikki muut nämä pakolliset nyt NS jäi tähän pöydälle. Me ei osata tehdä niille mitään. Ja sitten Ja kun sä aina ostat niitä sisustusrentseleitä sinne meille himaan. Mä oon sanonut tästä sulle. Okei, mä yritän parantaa tapani, mutta nyt on ihan niin kuin sanotaan 11 hetki. Lasku ja iso kasa pöydällä, niin mitä sä neuvot meitä nyt tekemään tässä tilanteessa? Et priorisoidaanko me näistä laskuista, että meidän tulot riittää jonkin hoitamiseen, mutta ei kaikkien? Joo. Mitkä näistä me jätetään ja annetaan mennä sitten sinne niinku oikeasti prosessissa vaikka sinne ihan tappiaasti? No lähtisin ekana, jos te nyt tulisitte siihen mun vastaanotolle, niin mä lähtisin. Tässä me ollaan. Joo, hyvä, loistavaa. Hyvä, että tulitte, sanoisin ensin näin, koska sekin, että tullaan sinne vastaanotolle, niin se vaatii aika paljon rohkeutta. Niin se, että täällä me nyt ollaan. Niin, hyvä, että tulitte ja lähditte keskustelemaan asioista. Mutta ekana niin lähtisin katsomaan ihan mitkä ne teidän tarkat tulot on. Että mitä te oikeasti tienaatte
kuukaudessa, mikä se on se netto, mikä teille jää. Ja sitten lähdettäisiin keskustelemaan sitä, että mitä te pidätte, mikä teille ja teidän perheellenne on ne tärkeimmät menot. Mitä te niin kuin ajattelette, että mitkä asiat täytyy ensimmäisenä hoitaa? No nyt ehkä asumisen kulut. Niin, siis, jos tulot riittää vuokraan ja yhteen lisäkuluun tähän, mutta ei noihin kaikkiin, mitä listattiin. Niin mitkä kaksi me näistä nyt mahdollisesti otetaan? Eikö se nyt ole asuminen ja ruoka? Joo. Kyllähän se perusperiaate on siinä vaiheessa, kun lähdetään miettimään, että mitkä ne tärkeimmät menot on, niin lähdetään, no yleensä aika usein käytän tätä nuorille, että pohtikaa sitä, mitä tapahtuu, jos te ette jotain menoa maksa. Mitä tapahtuu, jos te ette maksa vaikka vuokraa? Saatteko jäädä asumaan sinne kämppään vai onko mahdollista, että se vuokraantaja häätää teidät sieltä asunnasta? Ehkä yrittää häätää, mutta eikö siinäkin ole aika hyvät mahdollisuus kuitenkin kitkutella siellä, että mitä kannattaa tehdä? Että nyt me ollaan täällä neuvontapenkillä, että mitä sä kerrot, että me tehdään nyt tässä tilanteessa? No ensinnäkin tosiaan niistä omista elintärkeistä menoista huolehtiminen. Ja nyt niin kun jos on varaa maksaa se vuokra, niin tietenkin se asumismenot siellä huolehditaan ensin. Onko se prio ykkönen tässä? Se on prio ykkönen. Kyllä mä näen, että se on niin kuin mun mielipide. Jokainenhan muodostaa sen itselle niin kuin tärkeimmät menojen tärkeysjärjestyksen. Mutta kyllä mä näkisin, että ilman sitä kotia on aika vaikea elää. Se, että sulla menee luottotiedot, on pienempi paha kuin se, että sulla on häätö ja sä oot tuolla niin sanotusti kadulla ja voi olla, että se uuden vuokrakämpän saaminen on todella paljon hankalempaa siinä vaiheessa. Maksetaan se lemmempi sen vuokra. No joo, tehdään näin. Hyvä. Joo. Siinä on ensimmäinen. Sitten niin kuin mitä toisina niin kuin, tai sen jälkeen muina tärkeimpinä menoina tietenkin ruokaan ja lääkkeisiin liittyvät menot, että niihin olisi hyvä ainakin jonkin verran sitä rahaa olla. Sähköön, jotta sähköä tulee sinne omaan kotiin ja sen lisäksi myös sitten puhelinnetti, koska ilman niitä meidän yhteiskunnassa on aika hankala toimia. Katkaistaanko ne nopeasti, jos se ei niin kuin laskui maksa? No kyllähän sieltä lähtee niitä muikkareita tulemaan ja sitten voi sähköyhtiön kanssa olla se tilanne, että sieltä sähköt menee poikki. Näitäkin on ollut asiakkaita, jotka on sanonut, että ei ole sähköjä enää, että kun sähköt meni poikki, kun en ole maksanut. Mutta kyllä yleensä aika joustavia ne sähköyhtiöt oman näkemykseni mukaan on, että niin kun saadaan sitten sovittua, että se sähkösopimus jatkaa. Mutta tietenkin sinne kertyy aikamoiset velat niistä maksamattomista sähkösoppareista, sähkölaskuista, mitä sinne on kertynyt. Mutta tietenkin puhelinliittymien kanssa voi olla sitten, että kun niitä ei maksa, niin sieltähän ne liittymät katkaistaan. Ja sitten on ehkä mahdollisuus sitten prepayn kautta saada niin kuin uusi puhelinliittymä avattu. Että voi olla, että siellä puhelinoperaattorilla, kelle on kertynyt niitä laskuja, niin ei he kauhean niin kuin hyvillä mieli ehkä sitten avaa uutta puhelinliittymää, jos huomaa, että siellä on vaikka useita satoja euroja maksamatta edellisiä laskuja, niin lähteekö he sitten myöntämään sitä? No mitä sitten? Okei, kaikki mitä liittyy tähän asumiseen ja normaaliin olemiseen, ne oli tässä priossa, mutta sitten oli tämä auto, sen osamaksu, ehkä visalasku, meidän pikku Tuomaan päiväkotimaksut, potkastaako hänet pois sieltä, niin mitä meidän seuraavaksi pitää nyt katsoa sitten, jos me joku näistä pystytään tekemään, niin mikä niistä on tärkeää? No kyllä mä näkisin, että nyt lähdetään se auto-osalta miettimään sitä, että onko se tarpeellinen esimerkiksi työn kannalta. Jos se on vaan tavallaan hankittu niin kuin huvikäyttöön, että sillä ei ole mitään, te pystytte viemään lapsen päivähoitoon polkupyörällä kävellen, niin vain tekee hyvää. Suomalaisten liikunta on heikolla tasolla, niin polkupyörä kannattaa. Mutta just se, että niin kun, onko se auto tarpeellinen, onko se liian kallis siihen omaan elämäntilanteeseen, onko otettu vähän ylihintainen auto, jotta se näyttää siinä parkkiksella. Siis ihan niin kuin perusvarusteinen Tesla. Niin, mutta ehkä perusvarusteinen Tesla voidaan vaihtaa nyt vähän halvempaan autoon, jolla päästään päiväkotiin viemään lapsone. Katsotaan sitä Zaradea, jos me löydetään jostain semmoinen. Niin, Zarade. Joo. No niin, mutta edullisempi. Et näissäkin aina sitten kun mietitään, että tietenkin jos on jotain niin kuin vaikka sen työn kannalta se auto on oleellinen, niin on hyvä huolehtia siitä niin kuin vakuudellisen luoton maksamisesta, jotta me päästään sitten töihin ja muuta. Mutta miettii just sitä, että onko se sitten kuitenkin otettu vähän se liian kallis auto, päästäisikö me vähän niin kuin edullisemmalla autolla, kunnes me ollaan vaikka saatu se meidän taloustilanne tasapainoon taas, ja sitten voidaan miettiä, että okei, että
nyt me vaikka säästetään niin, vähän eli tähän. tällä pyritään vähän niin kuin tavallaan siihen, että päästään niin kuin niskan päälle. Just näin, joo. Että tavallaan, sä saat niskalenkin otteen siitä sun omasta taloudellisesta että talous tilanteesta. ei hallitse sinua, vaan sinä hallitset sitä omaa taloutta. Voisiko se olla sellaista? Mutta hei, auto on pihalla, avaimet mulla. Niin mitä tässä tapahtuu, jos mä maksan niitä? No tietenkin siinä vaiheessa, jos et nyt maksa sinne autoyhtiölle sitä, tai niin kuin mitä tämä on? Osamaksuja, kiitos. Siinä vaiheessa, niin kyllähän sieltä on mahdollisuus irtisanoa sitten se sopimus, ja siinä vaiheessa myös, jos ei niitä niin kuin reagoi mitenkään siihen tilanteeseen, nämä osamaksut on mahdollista siirtää sitten ulosoton perittäväksi. Ja sieltä varsinkin, jos olisi nyt vaikka tällainen joku hyvinkin kallis auto, niin kyllähän se autorahoitusyhtiö on kiinnostunut sen auton realisoinnista, että he haluavat saada ne rahat sieltä takaisin. Ja sitten viime kädessä ulosotto. Mies on tulee se henkilö. Hakea sen auton veksi. Niin. Ja onko se sitten niin, sehän on kätevä, sitten mun ei tarvitse myydä mitään, että ne tulee ottaa se auto ja mä jään sitten, se velka lähtee niin kuin kävelee, eikö niin? On, mutta tietenkin ehkä siinä vaiheessa ennen kuin ottaa sinne asti, niin ehkä kannattaa niin kuin reagoida jo siihen tilanteeseen aikaisemmin. Et niin kauan kun se tilanne on sun hallinnassa enemmän, sä pystyt itse määrittelemään, että okei, nyt tämä on se hetki, kun mä haluan myydä tämän auton vaikka pois tai vaihtaa sen siihen edullisempaan, niin onhan se aina niin kuin, sulla on se hallinnan tunne siitä omasta taloudesta isompi kuin siinä vaiheessa, kun se ulosottomies vaikka lähtee sitä ulosmittausta tekemään. No mitäs kaupunki, tämä Pikku Tuomaa päiväkotipaikka? Voidaanko me kertoa sinne, että ei nyt tule tämän kuun päiväkotimaksuja, mutta saako hän jatkaa siellä? Heitetäänkö oikeasti Suomessa niin kuin meidän Pikku Tuomas niin kuin pois nyt sitten päiväkodista, että hän joutuu sitten... No näkisin näin, että jos siellä ollaan vaikka kunnallisella päivähoidossa ja sitä ei maksua pysty siellä maksamaan, niin ei se lapsonen sieltä minnekään lennä. Ihan samalla hän saa sinne seuraavanakin päivänä mennä, vaikka vanhemmilta on jäänyt se päivähoitomaksu maksamatta sieltä. Sama juttu on myös, puhutaan hyvin usein, että jos ei maksa vaikka hyvinvointialueiden näitä niin kuin lääkärimaksuja tai sairaanhoitajamaksuja, muita tällaisia, niin voinko mä enää mennä sitten sinne lääkärin vastaanotolle, jos mulla on siellä maksamattomia laskuja, voit mennä. Kyllähän se kuuluu meidän ihan niin kuin elämisen perusedellytyksiä, että me saadaan sitä terveydenhuoltoa silloin, kun me tarvitaan, vaikka siellä on maksamattomia laskuja. Niin saman nyt näkisin tässä pienen lapsosen osalta, että jos sieltä niin kuin jää onko näitä muita sitten tällaisia, mitkä ei ole niin sanotusti, kun joutuu laittaa rankinkin ja joutuu päästä niin kuin niskan päälle, yrittää päästä niskan päälle tästä taloudesta, niin onko ne muita tällaisia niin kuin kuluja, joita niin kuin kannattaa? Niin no opiskelijat, vaikka tämä Kela perii takaisin jotain opintotukea, niin pitääkö sanoa, että niin kuin, sorry Kela, että nyt ei pysty, että mä keskityn nyt enemmänkin tähän kämppään? No Kelankin kanssa, mitä niin kuin ainakin omassa asiakastyössä on törmännyt siihen, että kun ne velat on siellä Kelan perintäkeskuksen perinnässä jo, niin on suhteellisen, niin kuin, ei nyt ehkä helppoa, mutta mahdollista neuvotella siitä velan takaisinmaksusta. Mutta hyvinhän usein, jos siellä on vaikka jotain opintorahan takaisinperintää, asumistuen takaisinperintää, ne otetaan niistä Kelan maksamista etuuksista pois. Että se, niin kuin, se Kela tekee sen automaattisesti. Aika julmasti siinä, että ei voi pyytää pelkkää armahdusta. No ainahan onhan tällaisia tilanteita, että voisi niin kuin lähteä neuvottelemaan Kelan kanssa siitä, että saisiko niin kuin, esimerkiksi nyt tulee mieleen opintolainat. Kun on vaikka nuori valmistunut tai ei ole vielä valmistunutkaan koulusta, mutta hän nostaa sitä opintolainaa ja siitä tulisi näitä korkomenoja maksettavaksi. Ja tulot on niin pienet, ettei niitä yksinkertaisesti pysty siellä maksamaan. Niin Kelaltahan on mahdollista hakea myös tällaista niin kuin korkoavustusta, että Kela maksaa sitten pankille sitä niin kuin opintolainan korkoa pois, jotta tavallaan ei tule niitä pankin kanssa sitten ongelmia sen opintolainan maksun kannalta. No mä soitan sinne Kelaan ja sanon, että Anssi, kelaas nyt vähän. Nyt täytyy, oh my god. Nyt täytyy vähän saada maksuaikaa tähän ja järjestellä sitä kautta se homma. Mutta aina niin kuin näissä näkisin, että tavallaan mitkä mun ykkösaskeleet olisi, niin on se, että huolehditaan niistä itselle ja perheelle tärkeistä menosta. Katsotaan edes, mitä ne on, koska aika monilla voi olla se niin kuin käsitys niin kuin vääristynytkin siinä, että mitkä ne on ne. Onko se vaikka se kulutusluottojen lyhentäminen kuukausittain tärkeämpää kuin se niin kuin vuokran maksaminen? Ja silloin joillakin voi ajatus olla se, että okei, niiden kulutusluottojen niin kuin lyhentäminen on tärkeämpää, jotta mä säilytän ne mun luottotiedot. Että mulle ei tule mitään merkintää niin kuin rekistereihin siitä, että mun luottotiedot on mennyt. Mutta sitten ei ajatellakaan sitä, että hetkonen, että jos mä jätän ne vuokrat maksamatta, niin mitä se sitten oikeasti
mun osalta tarkoittaa. Että voinko mä jäädä sinne kämppään? Et kumpi on niinku pahempi, luottotiedot vai ei kämppää ollenkaan, että on kadulla? Niin. Et luottotiedot, niin sillä ei vielä paljon niinku itsessään tee sitten. Niin. Et sitten just näistäkin tulee välillä niinku ajatuksia asiakkaat, että no kyllähän se vuokraantaja on joustava, että ei se nyt haittaa, jos sieltä jää niitä vuokria maksamatta. Mutta se voi ollakin 2 kuukauden vuokra, mikä johtaa jo siihen, että sieltä haetaan sitä häätöä siitä omasta asunnosta. Niin plus, että jos mietitään vaikka asutaan pääkaupunkiseudun, vuokrat on aika isot tai valtavatkin voi olla, niin mistäs yhtäkkiä otat vaikka 2 kuukauden vuokran ja siihen se kuluvan kuukauden vuokra vielä. Että mistä yhtäkkiä ne rahat siihen tulee. Niin. Että nämäkin on sitten sellaisia, mitä niinku asiakkaan täytyy niinku punnita siellä. Niin ja sitten se niinku yksiö maksaa, niinku yksiön vuokraan 1 000 keskustassa. Se on iso raha ja sitten se, joka on ostanut sen yksiön ja se ehkä sijoituskämppä, niin se on niinku laskenut sen oman kaavansa taas sillä mukaan, että hei mä saan tästä 100 kuussa verojen jälkeen, niin mulla jää tästä hommasta käteen. Sitten kun hänelle ei tule sitä vuokraa, niin sitten hän ei pysty maksamaan sitä lainakorkoa ja sen takia sillä vuokranantajalla ei välttämättä löydy sitä siimaa, koska hänelläkään ei ole sitä siimaa. Niin. Et tavallaan tämä on tällainen dominoefekti. Niin kuin, näistä tulee vähän tällainen niin kuin lumipalloefekti sitten. Mikä on ehkä niin kuin tärkeintä, että just kun monet tulee sanomaan sitä, että ei ole varaa enää maksaa niitä kaikkia menoja, niin maksa edes jotain. Et sekin on mun mielestä tärkeää. Maksa edes siivun niistä kaikista vai sitä, että keskittää, niin kuin pitää joistakin kulueristä huolta kokonaan? Pidäkö jostain kulueristä? Tämä on siis niin kuin mun näkemys, mutta pidä just, että jostain kulueristä huolta kokonaan. Ja jos et pysty niitä kaikkia velkoja, mitä sulla siellä on, niin lyhentämään, niin lyhennä edes niistä jotain. Esimerkiksi siellä, jos tiedät, että sulla on jäänyt joku vaikka 20 euron puhelinlasku, jää maksamatta tai versus sit on joku lyhennys jostain luotosta, niin se 20 euron puhelinlasku, kun se siirtyy perinnän kautta sit oikeudelliseen perintään, eli käräjäoikeuteen ja ulosottoon, niin siitä tulee aika hervottoman kokoinen siihen alkuperäiseen. Siitä voi tulla reilu 200 euroakin maksettavaa. Että se tavallaan niin, monta pikkupuroa kannattaa tehdä mieluummin kuin yksi iso puro. Niin. Että kyllä mä niin näkisin, että keskity vaikka niiden pienten velkojen maksamiseen. Silläkin saat jo sieltä niin sitä velkataakkaa vähän niin pois, mutta myös sitä, ainakin näen itse, että se niin hallinnan tunne on tosi tärkeää, että mä pystyn niin hallitsemaan edes jollain tasolla tätä mun taloutta ja vaikuttamaan tiettyihin asioihin. Että sitten jos antaa, antaa sitten mennä kaikki, niin siitä voi tulla vähän sellainen, kaikki asiat vaan elää nyt jossain, että me en enää pysty vaikuttamaan niihin. Niin se hallinnan tunne ja se on niin kuin vaikuttaisi olevan sellainen niin kuin tärkeä niin kuin teidän asiakkaille niin kuin tavallaan palauttaa, että hei, että sä voit ottaa tämän homman hallintaan, mutta se vaatii tiettyjä toimenpiteitä. Mutta sä et ole yhtään puhunut siitä, että niin kuin vähentäisi kuluja. No tämäkin on aika usein, siis ainahan on niin kuin pitää käydä sitä kulujen vähentämistä läpi. Mutta tämä ehkä liittyy just siihen budjetointiin, että käydään ne läpi, että mitä siellä tuloja on ja mitä siellä menoja on. Ja mitkä ne sun pakolliset menot on, mitkä ainakin täytyy hoitaa ja mitä sitten sinne viivan alle jää se raha. Että meneekö se kaikki sitten vaikka niiden velkojen lyhentämiseen vai onko tilanne, että sitten kun sieltä on vaikka velat maksettu, niin siltikin jää jotain, laitetaanko se säästöön vai meneekö se sitten johonkin X-asiaan. Ja jos ei ne rahat riitä niiden kaikkien sun menojen maksamiseen, niin silloin se menojen karsinta, sitä täytyy käydä siellä läpi. Eli sitten downshiftaaminen niin sanotusti, että sä et asukaan enää siinä 364 niin kuin omakotitalossa, missä se uima-allas vie ihan tolkottomasti sähköä, kun se pitää olla Pikku Tuomakselle se 30 astetta se vesi. 37, hän tykkää niin kuin se paljussa. Niin, no joo. Ja näin poispäin. Eli siis myöskin mennään siis tällaiseen konkretiaan, että hei, että tämä asuntolaina on liian iso. On. Täytyy vaihtaa johonkin muuhun tavalla tai toisella omien mieltymysten mukaan, vaihda johonkin halvempaan, mutta kuitenkin vaihda halvempaan. Joo, ja joskus se on ehkä vähän jopa ehkä
NS-julmaakin, että joudutaan herättelemään asiakkaita siihen tilanteeseen, koska silloin ollaan niin kuin putkikatseessa siinä, että kun näistä asioista selviää, niin kyllä ei nähdä ehkä sitä enää kokonaisuutta, ei ehkä halutakaan kohdata sitä kokonaisuutta. Voi hyvin olla, kun tullaan vaikka asiakkaaksi meillekin, niin ei olla kerrottu kellekään siitä tilanteesta. Puoliso ei tiedä siitä, läheiset ei tiedä siitä. Me ollaan ehkä ensimmäinen taho, kelle kerrotaan, että okei, mä en enää selviä näistä mun veloista, että ulosottoonkin on mennyt jo tavaroita. Siellä meinataan niin kuin ulosmitata meidän asunto. Mitä mä nyt tälle tilanteelle teen? No, mitä jos teille tulee, niin kerrotteko te sitten kaikille? Onko se niin, että jos mä tuun nyt sun pakeille puhumaan näistä asioista, niin sitten sä kerrot niin kuin ulosottoa, että hei, täältä tulee bisnestä kohta ja niin kuin sähköyhtiölle, että tämä kuule Lirissä, hän itsekin tietää sen nyt. Onko teillä joku riistakamera siinä ulko-ovessa, että niin kuin voi katsoa? Ei ole onneksi. Eli ainahan se meidän palvelu on luottamuksellista. On vai? On. Että meillä ei ole oikein. Siinä tapauksessa, jos asiakas haluaa, että me kerromme, olemme vaikka ulosottoon, että hänellä on jotain asioita ulosotossa ja sitten lähdetään niin kuin asiakkaan toimesta niitä selvittelemään, niin tämä on ihan fine. Mutta kun se keskustelu käydään siellä, on sitten puhelimen välityksellä kasvokkain, niin se jää sinne meidän keskeiseksi. Ei me tietenkään mistään niin kuin asiakkaan lähiomaisille vaikka rimpauteta siellä, että hei, tiesikö sä nyt, että sun puoliso on ihan niin kuin PA, että ei se tule selviytymään, ei missään tapauksessa. Mutta tietenkin käydään sitä keskustelua siinäkin asiakkaan kanssa läpi, että hänen täytyy kertoa, koska kyllähän vaikka puolisot, lapset, niin aistii, jos siellä on jotain tällaista, niin kyllähän se henkilön käyttäytyminen, olemus, niin kuin fyysinen ja kaikki muu niin muuttuu ihan erilaiseksi siinä vaiheessa, kun piilotellaan asioita. On se jatkuva niin kuin huoli, ehkä häpeäkin siitä tilanteesta, niin kyllähän se niin kuin kehonkieli muuttuu ihan erilaiseksi. Huomaat siellä vastaalla, että ne on ihan romuna osa näistä, että nyt on tässä tilanteessa, että siellä on sitä häpeätä ja ehkä pelkoa ja kaikkea muutakin, että mitä sä seuraavaksi kerrot siellä heille sitten? No tavallaan tässä täytyy olla ehkä tuntosarvet vähän pystyssä, että millaisella muodillakin se asiakas sinne tapaamiseen tulee. Että välttämättä me en ala heti puhumaan, että no mites niillä teidän talousasioille menee, mikä se on nyt se huoli, vaan ehkä jos mä huomaan, että asiakas on hyvin niin kuin stressaantunut siitä tilanteesta, hän ei haluaisi olla missään tapauksessa tässä tilanteessa, niin lähdetään juttelemaan vähän jostain muusta ensin, jolta saadaan niin kuin sitä luotua vähän sellaista niin kuin turvallisuuden tunnetta siihen tilanteeseen. Ja sitten lähdetään niin kuin rauhassa käymään niitä asioita läpi, että mitä sen asiakkaan tavallaan mielen päällä nyt on, mihin hän kaipaisi sitä apua, missä on ehkä kokenut, että niin kuin asiat menee vielä hyvin, missä on onnistunut, missä sitten koetaan sitä, että nyt ei ehkä ole mennyt ihan niin strömsössä, niin että miten Mä en tiedä, miten kenelläkään on niin kuin asiat hyvin, jos asuu Strömsössä, mutta koska se on niin kallista, että silloin ainakin rahat loppuu. Mutta entäs sitten tällainen niin kuin tavallaan sekin, että meilläkin, kun me ollaan puhuttu tällaisista tämän tyyppisistä rahanhallinta-asioista aikaisemmin ja sitten tästä niin kuin tietynlaisesta ennakoimisesta ja pitkäjänteisestä säästämisestä ja muusta ja joku kuulija laittoi sellaista palautetta, ja se oli just tällainen keissi, että olisiko se ollut juristi, se nainen, joka oli muuhun yhteydessä ja laittoi sähköpostia, mies diplomi-insinööri, ja kirjoitti siis pitkän kirjeen siitä, että kiitos, että me oltiin koko ajan, niin kuin kuun vaihde tuli, niin oltiin Lirissä, helisemässä, vaikka meillä oli hyvät tulot, ja nyt 1,5 vuotta on mennyt, me ollaan niskan päällä, elämänlaatu on siis niin kuin loputtomasti parempaa ja mä en tiedä, miten me nyt liityttiin siihen, miten me oltiin ansaittu nämä kiitokset, mutta joka tapauksessa se oikein aisti siitä kirjeestä, että niin kuin sellainen niin kuin helpotus. Eikö tässäkin tavallaan nyt ole myöskin kyse siitä, että se on niin kuin se porkkana sille tarttuu näihin asioihin. Että jos kuulijoidenkin keskuudessa on joku, joka elää niin kuin kädestä suuhun koko ajan tulee vähän niin kuin jäämässä siitä kelkasta niin kuin tavallaan herättää se tietoisuus, että sä pystyt ottaa ton tilanteen haltuun ja sä pystyt
järjestää asias niin, että sulle jää ylimääräistä joka kuukausi, jolla sä voit alkaa kasvattaa bufferia. Ja tavallaan se, että kuvittele, että sulla voi olla sellainen elämä, missä sun ei tarvitse stressata näistä asioista enää. Ja se ei ole mistään muusta kyse kuin se, että sä järjestelet asiat uudelleen. Oot siinä sitten kuskin pukilla siinä sun elämässä, eikä sillä tavalla, että joku muu kontrolloi sitä ja aiheuttaa sulle näitä tunneilmiöitä, häpeätä ja stressiä ja kaikkea muuta. Ja jotenkin just se, että jokainen meistä itse määrittää se, että mitä se taloudellinen hyvinvointi mulle just tarkoittaa. Mitkä ne mun elämän tavallaan se tärkeimmät asiat on sen niin kuin talouden kannalta, mistä mä pidän kiinni. Vaikka mulla olisi nyt niin kuin tällä hetkellä vaikka todella pienet tulot, olisin opiskelija, niin mä hyväksyn, että okei, mulle ei ehkä tällä hetkellä jää niitä rahoja niin kuin ylimääräistä kuukausittain käyttöön, mutta että mun rahat riittäisi niiden pakollisten menojen ylläpitämiseen, jotta mä en velkaantuisi. Ja ehkä sitten kun mä työllistyn, niin sitten mä voin miettiä, niin kuin, että sitten mulle jää. Että niin kuin osataan niin kuin myös tavallaan nauttia elää siinä hetkessä, missä niin kuin ollaan. Että ei luoda itsellekään ihan hirveitä niin kuin isoja paineita siitä, että minkälainen se pitäisi se elämä olla, mitä niin kuin ulkopuolelta tulee tosi paljon, että nyt pitäisi olla tämän näköistä ja ton näköistä, vaan kaikki me luodaan se niin kuin meille niin kuin hyvän näköinen kokonaisuus. Tämä on sellainen asia, mikä tullut kun on puhunut nuorten kanssa paljohkon, niin just tämä, että mä kysyin tässä viikonloppuna myöskin nuorelta, että mistä tämä paineet tulee, kun nythän on tämä mielenterveysviikko muutenkin menossa, niin että mistä tämä stressi tulee, että kuka tätä teille syöttää, tätä stressiä, yksi sellainen niin kuin, päällimmäinen, mikä tulee, niin on just tämä, mistä Miikakin puhui tuossa ihan alussa, että niin kuin some työntää sitä menestymishetkiä jatkuvalla syötellä, ja siitähän syntyy helposti sellainen mielikuva, että kaikilla muilla se on niin kuin yhtä niin kuin menestyksen aallolla surffaamista tämä elämä päivästä toiseen. Niin, minä olen tipahtanut jo veneestä, että nyt täytyy oikeasti niin kuin pistää visa vinkumaan. Niin. Ja kun sehän ei ole niin. Ja sitä paitsi, että mitä se menestyminen on. Se, että se elämä näyttää hyvältä ja sulla on hirveä stressi, vai se, että sulla elämä näyttää okolta ja sulla ei ole stressiä. Elämä näyttää omanlaiselta. Niin. Että se ei ole mitenkään niin kuin ulkopuolisten tahojen määrittelemä, että tältä se sun elämä täytyy näyttää, jotta se on hyvää ja palkitsevaa ja NS-elämisen arvoista, vaan kyllähän niin, että jokainen meistä luo sitä. Me ollaan erilaisia persoonia jokainen, niin jokainen muodostaa myös sen oman hyvän niin kuin elämisen osa-alueet. Mä olisin vielä semmoisen tässä vähän niin kuin prosessiteknisesti kysynyt, kun se ei ole varmaan kaikille kuulijoille, että ylipäätään suomalaisille niin tunnettu. Kun se lasku saapuu ja sitä ei maksa, niin sieltä tulee todennäköisesti muikkari 1, ehkä muikkari 2, ja sitten lopulta käynnistyy joku prosessi, vai miten tämä suurin piirtein menee, koska tämä on vähän sellainen niin kuin black box, että ymmärtäisi tänä, että kun näidenkin kanssa ehkä joutuu jopa pelaamaan sitten näitä, että mitä maksat, ja sitten okei, nyt tätä mä en maksanut viimeksi, mutta tämä on jo menossa tonne, mutta nyt se täytyy ehkä hoitaa, että mä saan tämän vielä pysäytettyä, ja sitten tästä taas viivästytän näitä tai jotain muuta, niin miten se toimii? No ihan se niin kuin tavallaan perusvelan perintäprosessi lähtee, no tietenkin lasku tulee eräpäivänä, jos maksat sen siinä vaiheessa, niin ei mitään. Mutta jos et maksa, niin ensimmäinen maksumuistutus, toinen maksumuistutus tulee yleensä sitten, siinä on parin viikon syklit, missä ne lähetetään. Eli kuukauden sisään saattaa olla jo 2 maksumuistutusta. Kyllä, 5 € kipale. Tämän jälkeen velkojalla on oikeus siirtää se perintäyhtiön perittäväksi. Eli tosiaan siinä vaiheessa käynnistyy niin sanottu tänne vapaaehtoinen perintä, mitä suomalaiset perintäyhtiöt harrastaa. Ja siinä vaiheessa, kun se siirtyy sinne perintäyhtiölle, niin käynnistyy myös tietenkin ne perinnän kulut sieltä siihen velkaan. Sieltä lähtee tulemaan maksuvaatimuksia ja sen lisäksi myös sitten ensimmäinen maksuvaatimus ja mahdollisesti myös sitten taas toinen maksuvaatimus. Ja taas tässä on suurin piirtein sellainen noin 2 viikon välit, missä nämä niin kuin tapahtuu. Se maksuvaatimuksen määrä riippuu siitä alkuperäisen niin kuin laskun määrästä, mikä siellä on. Mutta jos olisi nyt vaikka 30 € puhelinlasku, niin se voi olla vaikka 14 € se maksuvaatimus, se ensimmäinen. Ja toinen maksuvaatimus saisi olla sitten puolet siitä ensimmäisestä maksuvaatimuksesta. Siis mitä tämä nyt tarkoittaa? Että mun tarvitsee maksaa vain puolet? Ei.
Eli kun sieltä tulee nyt, ekana on se vaikka 30 € puhelinlasku, sieltä on tullut ne muikkarit, niin silloin ollaan jo 40 eurossa. Niin, vitonen kappale. Sitten kun se siirtyy sinne niin kuin vapaaehtoiseen perintään, eli sinne perintätoimistolle, niin sieltä tulee ensimmäinen maksuvaatimus, 14 €, eli se lisätään jo sinne niin kuin 40 lisäksi, eli sitten ollaan jo 54 eurossa omalla laskupäällä. Ja sitten sieltä tulee vielä se toinen maksuvaatimus, mikä on puolet siitä ensimmäisestä maksuvaatimuksesta, eli 7. Eli sitten sinne taas lisätään sitä. 61 €. Jeps. Plus ehkä korottaa jotain ja muuta. korot. Ja näitä ei niin kuin tässä ole otettu huomioon, että viivästyskorkoahan sinne juoksee koko ajan. Eli 2 kuukautta ja se alkuperäinen 30 lasku on jo tuplantunut siihen mennessä. Ja sitten onko tämä viimeinen hetki hoitaa tämä, tai sitten se oikeasti tämä iso juridinen ulosottoprosessi käynnistyy tämän jälkeen? Joo, tässä vaiheessa olisi niin kuin tavallaan se perintäyhtiöillä mahdollisuus siirtää se saatava sitten käräjäoikeuden kautta ulosottoon perittäväksi. Et tietenkin missä tahansa vaiheesta prosessia, niin aina sinne velkojan kannattaa olla yhteydessä, saa olla yhteydessä ja sopii sen maksun maksamisesta. Vaikka sieltä olisi tullut niitä maksumuistutuksia tai maksuvaatimuksia, niin aina kannattaa olla yhteydessä ja selvittää sitä tilannetta siellä. Mutta siinä vaiheessa tosiaan, kun niitä maksuvaatimuksia on tullut jo se pari kappaletta, niin sitten voisi olla se, kun velkoja siirtää sitten sen sinne niin sanottuun oikeudelliseen perintään, eli käräjäoikeuden kautta sitten ulosottoon perittäväksi. Ja näissäkin on sitten taas poikkeuksia, eli tämä nyt oli vaikka puhelinlasku esimerkki, mutta jos sulla on vaikka nyt se päivähoitomaksu siellä, kunnallinen päivähoito maksamatta, niin tietyt tällaiset, puhutaan yksityisoikeudellisista ja julkisoikeudellisista veloista, niin julkisoikeudelliset velat on vaikka just kuntien päivähoitomaksuja, hyvinvointialueiden terveydenhoitomaksuja, tiettyjä veroja, julkisen liikenteen tarkastusmaksuja, vaikka kaupunkien kuntien pysäköinnin virhemaksuja, niin nämä on sellaisia, mitkä voi siirtyä suoraan sinne ulosottoon perittäväksi. Eli niitä ei tarvitse hakea sitä niin kuin tavallaan tuomiota käräjäoikeusteitse, vaan he voivat siirtää siinä vaiheessa, kun se maksu on maksamatta, niin sen sinne ulosottoon suoraan perittäväksi. Tarkoittaako tämä sitä, että näitä julkisia laskuja kannattaisi maksaa niin kuin etupainotteisesti ja jättää ne yksityiset maksamatta, jos ne, niin kuin, vai? No taas mä vähän kiinnittäisin huomiota siihen niin kuin summiinkin, mitä jos niin. Siellä on se puhelinlasku, niin miettii aika nopeasti, se pompsahtaa sinne, niin kuin tuplaantuu ja sitten se voi myös niin kuin jopa triplaantuakin siellä, niin kuin, kun se ulosoton ja käräjäoikeuden ja muut, että sieltä tulee niitä lisämaksuja ja vielä sinne. Pikkupurot ehkä mieluiten kuitenkin eka näistä. Niin, että. joo. No mites nyt sitten, jos sulla on se omistuskoti ja sä et maksa niitä lainan korkoja ja se asunto menee, se sun omakotitalo, missä Tuomas ja Tuomaksen pikkusisto Siiri asuu, niin meidän kotona niin uusioperhe kuollaan ja miltä se prosessi näyttää? No tietenkin siinä vaiheessa, jos siellä on tällainen niin kuin asuntolaina, niin lähtisin, kun ne ensimmäiset maksuvaikeudet tulee, niin tietenkin heti pankkiin yhteyttä neuvottelemaan lyhennysvapaista, voiko sitä asuntolainan ehtoja jotenkin muuttaa. Mutta jos nämäkin olisi niin kuin käyty jo läpi, ne neuvottelut ei olisi tuottanut tulosta tai on jo käytetty kaikki lyhennysvapaat tai ei vaikka lainan kilpailuttaminen toiseen pankkiin tuota niin kuin niin tulosta. Siis tällaisia asioita voi tehdä, voi. Että ensin soittaa sille pankille, siis ihan niin kuin ihan perus. by the way, niin, että soitat ensin sinne pankkiin, että nyt mä oon lirissä, että voidaanko me sopia tämä jollain tavalla. Ja siis kaikissa laskuissa ihan se perussääntö, ennen kuin tulee mitään muikkareita tai muut, jos huomaat ennen sen eräpäivää, että se et pysty maksamaan tätä, niin laskulähettäjän vinhaa vauhtia yhteyttä. Eli silloin pystyy vielä niin kuin neuvottelemaan vaikka eräpäivän siirrosta tai sitten vaikka sellaisesta maksusuunnitelmasta, että vaikka maksaa sen isomman sähkölaskun vaikka 2 erässä. Ennakointi. Se on se tämän päivän sana. Että on se niin, että se vastapuoli, se joka niin kuin, jolla on niitä saatavia sinulta, niin se ajattelee susta niin kuin myönteisempiä ajatuksia, jos sä oot proaktiivisesti, ennakoivasti yhteydessä ja yrität hoitaa niitä. No kyllä mä ainakin ajattelisin. Jos miettii, että mä olisin vaikka se puhelinlaskun lähettäjä ja asiakas ottaa muhun yhteyttä, että hei, että voinko mä maksaa tämän laskun, voidaanko siirtää eräpäivää vaikka viikko, että sitten mä saan ne mun tulot ja mä pystyn maksamaan. Niin kyllähän se mulle paljon paremman niin kuin näytön antaa kuin se, että asiakas ei ole vaikka missään yhteydessä. Lähetään maksumuistutuksia, muutama kappale siirtyy perintään, ei ehkä silloinkaan. Niin kyllä niin kuin aina se niin kuin näyttää paremmalta
myös niin kuin asiakkaalle, mutta siellä niin kuin laskun lähettäjältäkin kannalta, niin kyllä mä näin näkisin, että se niin kuin viestittää sitä parempaa. Nyt jos oli tämä asuntolaina ja siis käytetty kaikki sen oman pankin kanssa niin kuin käyty läpi, sitten yritetty kilpailuttaa sitä, niin kuin, että saisi sen lainan jonnekin muualle paremmilla ehdoilla, niin että voisi maksaa sen vanhan lainan siitä tyhmästä pankista pois. Sekään ei onnistu, niin mitä sitten? No jos asiakas tulisi vaikka meille tällaiseen tilanteen kanssa, niin lähdetään pohtimaan sitä ihan omaisuuden myyntiä. Että voisiko asiakas myydä sitä, että voisiko se tilanne. Aika monilla on niin vahvat tunnesiteet siihen, on se sitten omakotitalo, rivitalo, kerrostalohuoneisto, ihan mikä tahansa, niin ei siitä haluta luopua. Mutta sitten koitetaan käydä myös sitä keskustelua, että muodostaako se koti, vaan onko se heinät, mitkä muodostaa, vai onko ne ihmiset, ketkä siellä on, ja ne eletty elämä, mitä niin kuin se ihmiset tuo siihen. Onko se, mitä sä haluat ylläpitää, vai tavallaan ne seinät siinä ympärillä. Että sitten lähdetään pohtimaan just sitä myynnin mahdollisuutta. Mutta tietenkin, jos asiakas ei vaikka suostu myyntiin eikä pysty niitä niin kuin asuntolainan lyhennyksiä lyhentää, niin kyllähän sitten pankilla on mahdollisuus irtisanoa se sopimus sieltä. Että okei, että se, että on lyhentänyt tähän X aikaan vaikka näitä asuntolainoja, ei ole pystytty neuvottelemaan mitään, että miten jatketaan, niin heillä on sitten mahdollisuus irtisanoa se sopimus. Ja siinä vaiheessakin voi sitten olla... Ja nyt puhutaan pankin kanssa sopimuksesta, niin se lainasopimus. Niin. Joo, että jos ei ole pystytty vaikka sopimaan jotain uutta maksusuunnitelmaa siihen tai muuta, että yleensä näkisi, että kyllä varmasti pankit ottaa siinä vaiheessa yhteyttä, kun ei ala kuulumaan, niin ei se ole sitten vaan suoraan, että irtisanotaan, vaan koitetaan ekana sinne asiakkaaseen saada yhteys, että mikäs juttu tässä niin kuin on. Ja mitäs nyt sitten, jos ei käy, niin voiko pankki vaan sitten ilmoittaa, että nyt järkääkö ne häädön, kun niillä on se niin kuin asuntovakuutena sille lainalle, vai meneekö sekin niin kuin käräjien kautta vai miten tämä tapahtuu? Onko se taloyhtiökö siinä on aktiivisena sitten? No se riippuu taas vähän siitä, että mikä, niin kuin, jos siellä on vaikka nyt se omakotitalo, olisi se talo, mikä me omistetaan, niin tässä tapauksessa saattaisi yleensä olla niin, että jos pankki irtisanoo sen lainan sieltä, niin he koittaa lähteä myös sit myymään sitä itse. Että siellä sitten niin kuin hoidetaan sitä myyntiä tavallaan tällainen. Niin kuin, mä en päästä niitä sisään. Mutta ei siinä ole kauheasti, kun irtisanotaan se laina, niin ei se talo siirtyy sinne pankille. Se on se vakuutena siinä lainasta. Onko sama juttu nyt paljon ollut esimerkiksi kerrostaloista, ostettu ihan uusista kerrostaloista, kämppiin, missä on yhtiölainaa paljon. Onko siinä sama prosessi sitten? No näissä on sitten vähän sitten taas eri, että jääkö sieltä niitä niin kuin vaikka vastikkeita maksamatta. Niin siinähän vaiheessa, jos sieltä jää niin kuin rahoitusvastikkeita, hoitovastikkeita maksamatta, niin silloin taloyhtiöllä olisi mahdollisuus ottaa hallintaan se niin kuin asunto, mikä siellä on. Ja se ei taas sitten liity siihen asuntolainaan sinänsä, mutta siihenkin tarvitaan aina sitten niin kuin käräjäoikeuden päätös, että ei sieltä voi niin kuin vaikka isännöitsijä tulla pimpottaa ovikello, että hei. Kumpi pitää jättää näistä? Jättääkö ne vastikkeet taloyhtiölle maksamatta vai maksat sä siitä asuntolainasta pankilla näitä maksulla? Tämä on muuten oikeasti mielenkiintoinen trade-off, että kumman hoidat? Tähän ei ehkä ole nyt kauhean sellaista niin kuin kultaisen keskitien vastausta, että kyllä mä niin kuin lähtisin ekana siitä, että nyt sinne pankin kanssa neuvottelet. Kokonaistilanteesta niin, vähän, että joo. Koska eihän aika hankala niin kuin taloyhtiön kanssa alkaa, hei, että saanko mä niin kuin tätä hoitovastiketta vaikka hilattua vähän alemmasta tai rahoitusvastiketta, että ne on ne tietyt. Tai maksuaikaa niille. Niin. Mutta sekin, että jos maksuaikaa, niin se, että pystyykö sä yleisestikään maksaa, että jos vaikka ne hoitovastike ja rahoitusvastike on yhteensä 1 000 kuussa, niin kuin näissä jossakin on ollut. Että niin tai kuin, 2 tonnia. Niin, tai 2 tonniakin ihan kevyesti. Niin että pystyykö se jatkossakaan maksamaan sitä. Että sekin täytyy siellä miettiä, että jos siellä on asuntolainan lyhennys 1 000, hoitovastikkeet, rahoitusvastikkeet 1 000, 2 tonnia, niin siellä on yhtäkkiä, riittääkö sun tulot niiden kaikkien niin kuin kattamiseen. Mutta kyllähän siinä vaiheessa sitten, että jos niin kuin sitä asuntoa ei siellä asuntolainaa makseta, pankki ei vaikka saa sitä myytyä, niin heillä on sitten mahdollisuus taas sinne ulosottoperinnän kautta lähteä hakemaan sitä. Eli taas käräjäoikeus ja sitten Taas käräjäoikeus ja sitten ulosotto. Joo. Miten se menee? Se ulosotto tarkoittaa siis sitä, että sut häädetään sieltä kodista. Joo, eli ulosotto on kun siis se, vaikka jos ulosotto tekee nyt sen päätöksen, että tästä asuntoa lähdetään myymään, niin ei tarkoita samalla sitä, että sinut häädetään siitä kämpästä, vaan ulosotto laittaa sen myyntiin joko tällaisella tavallaan vapaalla myynnillä, eli se on ihan niin kuin, voi olla tuolla
muiden asuntojen joukossa myynnissä tai sitten ihan ulosoton huutokaupan kautta. Niin just. Mutta tietenkin siinä vaiheessa, sit kun se asunto tullaan myydyksi, niin ei se välttämättä se uusi ostaja anna sinun jäädä vaikka vuokralle enää siihen asuntoon, vaan sitten täytyy muuttaa sieltä kämpästä. Mites jos se on ulosotto huutokauppa, niin sanotaan näin, että tilanne on se, että sä oot maksanut liikaa sitä, tai sä oot ostanut sen kämpän, kun on ollut hyvät ajat, korot on ollut 0, sitten onkin sellainen tilanne, että korot on 4, ja kaikilla on ongelmia niiden omien asuntolainojen kanssa, se talon markkina-arvo on tippunut 3/3, niin nyt sitten kun se menee niin kuin ulosoton huutokaupan kautta, niin voiko mä tarjoa siitä itse jonkun niin sanotun dogibidin, siis tällaisen niin kuin tosi alhaisen tarjouksen, saada sen kämpän ostettua itselleni ja kliirata se mun vanhan asuntolainan, koska se menee niin kuin pankin tappioiksi. Saat sä kopin tästä asiasta? Joo, saan, mutta... Okei, käänteisesti. Otetaan... Antaisiko kukaan sulla lainaa tuossa tilanteessa? Niin, mä just mietin kanssa sitä. Mutta kaksiportaisesti, että onko se niin, että kun ulosotto järjestää sen pakkohuutokaupan ja se myydään, niin onko mä sitten velaton? Et. Koska siellä kuitenkin tavallaan, jos siellä on se asuntolaina. Jos mulla on 500 000 lainaa ja asunto myydään 3 huntilla, 300 000 ja mulla on 500 000 lainaa, se myydään 300 000 ja sitten siellä on niin kuin 50 tonnia kuluja päällä, eli 250 on niin kuin periaatteessa se, mitä pankki siitä saa, niin mä en ole siltikään niin kuin off the hook. Vaan mä oon silti auki sen 250. Jep. Kunnes mä kuolen. Velat ei onneksi ole ikuisia. Tämäkin on sellainen, mihin törmätään tosi usein, että just se, että... 90-luvun lamassahan ne oli sitä. Vedettiin ihmiset niin kuin kirjaimellisesti hautaan. On, mutta onneksi tilanne ei ole enää tämä. Eli jokaisella velalla on se lopullinen vanhentumisaikansa, missä niin kuin ne poistuu. Ei ole sellaista tilannetta niin kuin aikaisemmin oli, että ne velat niin kuin pysyy ja periytyy vaikka niin kuin lapsille vielä ja muuten, vaan perusperiaate on sellainen, että jos sillä velalla on tuomio, eli se on niin kuin siirtynyt käräjäoikeuden kautta sinne ulosottoon tai suoraan sitten ulosoton perintään, niin pääsääntöisesti on 15 vuotta se velan vanhentumisaika. Eli 15 vuotta se velka niin kuin pysyy siellä olemassa. Jos ei sitä siinä ajassa pysty maksamaan, niin silloin se vanhentuu sitten sieltä pois. Jos on esimerkiksi jotain rikosperusteisia velkoja tai yksityishenkilöille velkoja, niin niissä saattaa se vanhentumisaika sitten olla 20 vuotta. Että niissä on se nyt pidempi. Niin, jos on rikostausta, niin kuin siinä takana. Mutta tavallaan just se, että jos niin kun jää sieltä vaikka asunnon myynti ei tuota sitä niin kuin samaa tulosta, mitä on vaikka sitä asuntolainaa siellä jäljellä, niin sitten se loppuvelka jää tavallaan sinulle sinne jäännösvelaksi. Sille julistetaan tietty tavallaan tuomiopäivä, mistä lähtien se on sitten se 15 vuotta voimasta. Joo, ja sitten se vanhentuu. No entäs sitten, jos sä oot Veikkausten suuritten ponnistelun aikaansaannoksena niin peliongelmallinen ja sä velkaannut sen takia, että sulla on peliongelma ja sä et pääse siitä irti, koska Veikkaus mainostaa koko ajan niitä pelejään ja niitä peliautomaatteja joka ruokakaupan tulikaapissa ja sä et pysty laittamaan pelikieltoakaan itsellesi, kun vaan määräaikaisesti, kun taas Veikkaus muistuttaa sua siitä, että he tuu pelaamaan. Ja sulla on näin ollen, tätä kautta syntyy tällainen, näitä rästejä, niin onko tällainen, niin kuin, mikä tämä nyt on, condition, onko tämä, niin kuin, vaikuttaako tämä mitenkään, niin kuin, että sä oot niin kuin peliongelma, sehän on kuin alkoholismi, se on tietynlainen sairaus. Niin vaikuttaako tällaiset asiat? Lieventävästi vai? Lieventävästi niin kuin mihinkään vai onko se edelleen niin kuin samat speksit kaikilla? Siis perusperiaate on kaikilla ihan sama. Et esimerkiksi se velkojen vanhentuminen on siellä sitten, se velkaantuminen on johtunut vaikka sairaudesta, riippuvuudesta, työttömyydestä ja sen takia niin se on se 15 vuotta. Ja se on näissä niin kuin yksityisoikeudessa, just ne asuntolainat, kulutusluotot, luottokortit, sähkölaskut, puhelinlaskut, näin. Yksityisoikeudellisessa vanhentumisaika on sitten 5 vuotta. Anteeksi, julkisoikeudellisessa on 5 vuotta ja yksityisoikeudellisessa on sitten se pidempi. Eli just ne vaikka verot, päivähoitomaksut, niin nämä on ne 5 vuodessa. Mutta ne vaatii tuomion myös. Ne menee suoraan sinne ulosottoon, eli ne niin kun,
Joo, mutta ne vanhentuu niin 5 vuodessa. Mutta sitten jos mietitään, että siellä on vaikka tämmöinen riippuvuuden aiheuttava velkaantuminen, niin se ei ole esimerkiksi sinänsä mikään niin kuin este lähteä hakemaan velkojen järjestelykeinoja. Että päästä vaikka yksityishenkilön velkajärjestelyyn tai takuusäätiön tarjoamaan järjestelylainaan tai muuhun vastaavaan. Että se ei ole mikään niin kuin sellainen tuomioleima, että nyt kun sinulla on tämä vaikka päihderiippuvuus siellä taustalla, peliriippuvuus, ostoriippuvuus, niin sulta viedään kaikki pois. Eli Suomessa on, jos mä ymmärrän sua oikein, niin se on ihan sama, mikä sun tilanne on. Jos sä yrität, jos sä oot huumeriippuvainen, peliriippuvainen, alkoholiriippuvainen, mitä ikinä niin kun sun henkilökohtainen ongelma on, niin jos sä tartut siihen luuriin ja yrität alkaa niin kun hoitamaan niitä sun ongelmia, niin sä saat ihan tolkuttomasti siimaa. Joo, siis sinänsä jo, että kaikki tavallaan, jos siellä on joku tällainen, että on riippuvuutta tai muuta taustalla, sä lähdet pyytämään siihen apua, niin tietenkin me lähdetään kaikki asiakkaiden kanssa siitä samalta viivalta, tai ainakin itse pyrin siihen, että aina kaikki on niin kuin tietenkin sama-arvoisia ja lähdetään viemään sitä tilannetta eteenpäin. Ja ne omat toimet, niillä on tosi paljon siellä merkitystä, että miten sä oot niin kuin lähtenyt vaikka hakemaan apua siihen sun peliriippuvuuteen. Onko siellä näyttöä, että sä oot vaikka mennyt johonkin tällaisiin vertaisryhmiin, hakenut lääkäriapua siihen, kouluttautunut vaikka kokemusasiantuntijaksi, miten sä oot lähtenyt maksamaan niitä velkoja aina suhteutettuna siihen omaan tulomenotasoon nähden. Ei ole mitään sellaista, että pitäisi aina olla vaikka X% velkoja maksettu ja silloin sä oot vasta hoitanut hyvin asiat, vaan aina suhteutettuna siihen omaan tilanteeseen nähden. Ja myös muutenkin sellainen suhtautuminen siihen ja oman tilanteen parantaminen, miten sä oot ne kaikki niin kuin ottanut. Vai onko se sitten jatkanut vaikka sen päihderiippuvuuden jälkeen ihan niin kuin elämistä sellaisena niin kuin villinä vapaana tuolla ja ei ole tavallaan välittänyt mistä, ei ole ottanut niin kuin vastuuta kannettavaksi. Eli nämä niin kuin on sellaisia puoltavia seikkoja aina, kun lähdetään niin kuin katsomaan niitä, että miten sille asialle voitaisiin viedä, mutta ei ole just mikään sellainen este, että jos on vaikka nuoruusvuosina ollut se päihderiippuvuus ja nyt haluaisi hoitaa ne asiat kuntoon ja on saanut niin kuin otteen elämästä ja kuntoutunut ja työllistynyt ja maksanut velkoja, aikaa kulunut, niin ei saa olla mun mielestä sellaista, että sitten olisi heiltä ikuiseksi ajoiksi niin kuin kielletty vaikka päästä niistä veloista. Niin, kokonaisarvio ja oma aktiivisuus ratkaisee tässä. Just näin, joo. Ja kuka sitä arvioi sitten vielä, niin kuin, siis se pointti, niin kuin mitä mä haen, niin on se, että näissä kaikissa niin kuin, nämä kaikki eri ongelmat, mitä sitten on päällä, niin siellä on niin kuin taustalla kuitenkin ihmiset, jotka sitten arvioi, että annetaanko siitä siimaa vaiko eikö sitä siimaa anneta. Ja näin ollen niin kaikki se tekeminen, missä sä niin kuin selkeästikin osoitat, että sä yrität ottaa sen niin kuin tilanteen haltuun. Välillä se onnistuu, välillä ei, mutta että sä siellä kuitenkin taistelet sen asian kanssa, niin se niin kuin, sanotko näin, että se itse asiassa johtaa siihen, että sua tullaan myöskin vastaan. Kyllä mä näkisin näin. Että kyllähän esimerkiksi, jos mietitään yksityishenkilön velkajärjestely, mikä tosiaan on tämä viimesijaisin järjestelykeino, millä lähdetään niitä velkoja taklaamaan sieltä ja saamaan se talous taas takaisin tasapainoon, niin siellä sitä haetaan käräjäoikeusteitse. Ja käräjäoikeus on se, ketä katsoo niitä asiakkaan toimia tavallaan. Just niitä velkojen maksamista, velkaantumista kulunutta aikaa, asiakkaan olosuhteissa tapahtuneita muutoksia, velkajärjestelyn merkitystä hänelle ja velkojille. Kaikkia näitä niin kuin punnitaan. Jos asiakas pystyy näyttämään, että hän on niin kuin kuntoutunut, on vaikka jotain lausuntoja siitä, että hän on nyt hakenut tähän peliongelmaan sitä apua saanut ja kouluttautunut ja niin kuin pyrkinyt tavallaan omalla toiminnallaan kompensoimaan sitä aikaisempaa toimintaansa siellä, niin on nämä ehdottomasti puoltavia seikkoja, kun käräjäoikeus punnitsee sitten niitä. Siellä on tuomari, joka loppupeleissä päättää. Tuomari tai notaari, kyllä. Niin, että miten tässä käy. Joo. Ja hän voi sitten päättää, että lainoista leikataan palaveksi tai annetaan, mitkä nämä, niin kuin, miltä nämä tuomiot näyttää sitten. No tosiaan niin kuin se yksityishenkilön velkajärjestely, niin sehän ei ole, se on sellainen niin kuin
tosiaan viimesijainen järjestelykeino, millä lähdetään se kokonaisasiakkaan velkatilannejärjestelmä. Otetaan kaikki vakuudelliset luotot ja vakuudettomat luotot, kaikki mahdolliset yksityishenkilön velat, ihan mitä tahansa siellä henkilöllä onkaan, niin kaikki ne otetaan huomioon. Ja siinä velkajärjestelyyn kuuluu aina olennaisena osana maksuohjelma, jossa määritetään, että miten asiakas maksaa niitä velkojansa tietyssä ajanjaksossa takaisin. Sinne lasketaan hyvin tarkat niin kuin maksuvaralaskelmat siitä, että mitkä ne asiakkaan tulot on, mitkä hänen menonsa on. Huomioidaan myös perhetilanne, lapset, avopuoliso, aviopuoliso, näin, varallisuus, mitä siellä asiakkaalla on. Ne kaikki otetaan huomioon. Ja sitten katsotaan, että joissakin tapauksissa asiakas pystyy vaikka sen velkajärjestelyn kautta maksamaan 90% veloistansa pois. Joissakin tapauksissa hän pystyy vaikka 10% maksamaan veloista pois. Ääritapauksissa hän ei pysty lainkaan maksamaan niitä velkoja pois. Ja näiden perusteella lähdetään niin kuin myöntämään sit sille asiakkaalle sitä velkajärjestelyä. Ja kun se velkajärjestely on tavallaan käytetty loppuun se maksuohjelma ja se on korvannut kaikki muut sopimukset, mitä asiakkaalle on tehty siellä, niin sen jälkeen velkojen täytyy antaa ne velat sieltä anteeksi ja asiakas pääsee niin kuin aloittamaan puhtaalta pöydältä. Ja just tässä kohtaa, kun tämä päätös tehdään, niin siitä on ihan selkeästi hyötyä, jos on osoittanut, että oikeasti on yrittänyt hoitaa näitä asioita, jolloin päästään takaisin siihen, mistä me oikeasti aloitettiin. Että kun näitä ongelmia alkaa kasaantumaan, niin tartu siihen luuriin. Joo, ennakointi. Koska siitä jokaisesta luurinnostosta jää jonkunnäköinen rekisteröinti jonnekin, jota sä pystyt sitten osoittamaan, että sä oot niin kuin 2-3 vuoden aikana niin tehnyt kaikkea, että sä yrität saada sen tilanteen haltuun. Ja kyllä mä just näen niin kuin näissä, että kun vaikka asiakas ottaa meihin yhteyttä, niin sen polun luominen siihen, että miten hän pääsee kohti sitä velatonta tulevaisuutta on tosi tärkeää, että koska jollakin asiakkailla saattaa se käsitys siitä, että niin kuin ne vaihtoehdot on heti nyt saatavilla ja se heti nyt muuttaa sen taloustilanteen taas tasapainoiseksi, mutta valitettavasti niin ei ole. Että yleensä niihin talousvelka-rahahuolien muodostumiseenkin kestää jo useampi vuosi vaikka aikaa, niin myös niiden ratkaisemiseen saattaa kulua useampi vuosi aikaa. Mutta me rakennetaan asiakkaalle niitä polkuja, että mitä pitkin hänen on, kun hän ottaa tiettyjä askelia, hän tekee tiettyjä toimia, niin mitä pitkin hän pääsee sitten siihen tilanteeseen, että hän on lopulta tavallaan velaton ja pystyy aloittamaan puhtaat pöydät. Kiitoksia Elina, että toit valoa tunnelin päähän. Nyt tämä meidän perheen, me varmaan saadaan tämä jollain tavalla taklattua. No näköjään. Alun perin ehkä mietittiin sitä, että jompikumpi meistä lähtee linnaan istumaan nämä velat pois tai jotain muuta vastaavaa. Tai ehkä mahdollisesti me joudutaan luopumaan pikku Tuomaksesta ja myymään hänet johonkin varakkaaseen perheeseen sitten, millä velat kuitataan. Mutta voi olla, että nyt sitäkään ei tarvitse tehdä. Ajattele. Tuomas saa jäädä kotiin. Niin. Ehkä me nyt se auto joudutaan kuitenkin sitten. Niin, se auto ja asunto niin on se ehkä keskivarusteinen Tesla. No, siitä joudutaan ehkä luopumaan ja sitten ne sun holtittomat kulutustottumukset, niille täytyy tehdä jotain. Niin, ja sun sisustusrensselit, niin niitä ei tarvitse enää yhtään lisää. Ja sun se joogatunnit, niin saat joogaa himassa matolla, ei tarvitse mennä enää sinne jotain tämän tyyppistä. Mutta tässä vielä lopuksi, Elina, mistä löytyy tämä ennakoiva talousneuvonta? Mistä nämä talousneuvolat löytyvät? Et nyt jos joku kiinnostui tästä ja tietää, että tilanne on just semmoinen, kun me kuvaltiin tässä, että tämä on se viimeinen hetki reagoida, tehdä jotain, niin mitä pitää Googleen laittaa ja mistä teidät löytää? Joko ihan meidän talous- ja velkaneuvonnan nettisivuille, sieltä löytyy kaikki, eli www.talous- ja velkaneuvonta.fi, tai sitten ulosottolaitoksen sivuille. Sieltä löytyy molemmista osoitteista talousneuvoloiden, missä ne on, ja muutenkin niin kuin kaikki tieto talousneuvoloihin liittyen. Mutta meidän nettisivut esimerkiksi löytyy tosi paljon hyvää tietoa oman talouden hallintaan liittyvistä teemoista. Eli jos niin kuin vaikka oman rahakäyttö nyt mietityttää menojen priorisointi, haluaisi suunnitella sitä omaa rahankäyttöä paremmin, niin sieltä löytyy tosi hyvää materiaalia ihan siihen oman talouden suunnitteluun. Sen lisäksi meillä on myös tällaisia ilmaisia webinaareja, mitä järjestetään kansalaisille. Ne jatkuu taas ensi vuoden puolella. 0,5 tunnin mittaisia oman talouden hallinnan teemoista Teamsin välityksellä. Hyvin napakoita, käytännönläheisiä, niin niitä kannattaa tulla kuuntelemaan. Ja tärkeintä sieltä löytyy meidän yhteystiedot, miten meihin saa ottaa yhteyttä. Elina Lindgren, kiitos kun tulit Rahapodiin. Iso kiitos ja laittakaa palautetta #rahapodi. Tämä niin kuin alussa sanottiin, niin tämä oli varmaan koko Rahapodin historian tärkein jakso. Kiitoksia. Kyllä. Kiitoksia. Kiitos.
Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.